Morjesta kaikille sinne ruudun toiselle puolelle. Tervetuloa seuraamaan Ilonurkkaa. No voihan rähmää. Mitäpä ihmiselle kuuluu? Mulla kuuluu ihan vallan hyvää. Elikkä tosissaan, kun mä eilen tein tämän videon, ilmoitusvideon, että mitä meikäläisen kanavalla rupeaa tulemaan, niin on hieno huomata, että muutama tämmönen niin sanottu kyselyyn saatu vastaus saatiin. Elikkä mulle herätettiin Stanley Kubrickin elokuvia, laitetaan mieleen sekin. Ja Facebookin kautta mä sain heti ensimmäisenään, ja myöskin YouTuben kautta myöskin tämmösen niin kuin vasta tämmösen niin kuin hyväksynä, että The Last Duel viime vuodelta, mikä on tää Ridley Scottin varmaan 10. ohjaus siltä vuodelta. Anyway, kyllä, mä haluan nähdä sen elokuvan, koska kiinnostaa. Ja tänään tuli Eternals, MCU-elokuva Disney Plussaan, ja sen minä käsittelen viimeistään sitten joko perjantaina tai sitten joku muu päivä tai viikon aikana, mutta sitten kun ehdin. Koska siihen elokuvaan mä vaadin omaa keskittymisaikaa ja semmoista, että mä voisin sanoa sitten jotakin semmoista, mitä moni muu ei varmaan vielä kerrota sanomaankaan, koska tää leffa on jakanut aika paljon ihmisiä keskeltä kahtia. Ja no hei, mikään elokuva ei ole kuitenkaan täydellinen. Mistä mennään sitten semmoista pientä aasinsiltaa myöten. Joo, mä katsoin ihan podcastin muutama viikko sitten. Anyway, niin puhutaan nyt sitten elokuvaohjaajasta, käsikirjoittajasta, tuottajasta, näyttelijästä, keksijästä ja kaiken maailman muun tittelin saaneesta komedian idolista itselleni, joka on numero ykkönen Simon ja Veskun kanssa. Ehkä tätä trioa ei voi mikään pysäyttää ainakaan omalla kohdalla, eli puhumme Pertti Spede Pasasesta ja hänen elokuvistaan. Mietinnässä oli, että tekisinkö myöskin Uunoista, mutta mä ajattelin, että mä jätän tämän homman tähän näin, koska Japan Leffablogi teki oman pienen muutaman videon mittaisen sarjan liittyen Uuno-elokuviin, joten annetaan hänelle se kunnia. Ja hän teki vallan hienoa työtä. Jotenkin leffojen kohdalla mullakin miettii, että vähän jakautuu, mutta kuitenkin se on vaan kuitenkin mielipidekysymys. Eli tässä ei kuitenkaan lähdetä menemään semmoiseen jäniksen kautta, sijaan kautta, hevosen selkään, että mä olen samaa mieltä sun kanssa. Nyt mennään niin universaalisesti kuin vaan olla, että olen samaa mieltä, en tykkää näistä elokuvista, vaan että jokaisella oma mielipideoikeus elokuviin, taiteeseen, kirjallisuuteen, TV-sarjoihin sekä myös muihinkin ajatuksiin. Anyway, ei muuta kuin lähdetään itse Speden elokuviin. Ja vain ainoastaan Speden tuottamiin, käsikirjoittamiin ja ohjaamiin elokuviin. Ja ensimmäinen matkustamme vuoteen 1964 ja elokuva nimeltä X-Paroni. Mä aloitin tämän maratonin viime vuoden loppupään keskivaiheella, koska mä katsoin silloin jo Uunot, arvostelin nekin myös Instagram-arvostelut, tein niistä sitten ja mä liitin tuon Letterboxin, koska se on mulle helpompaa sieltä kautta tehdä, koska mä aikoinaan naputin Letterboxin jumalattoman pitkä arvostelupätkiä, ja mulla nykyään ei siinä semmoinen motivaatio riitä, joten kun mä oon nyt siinä mielessä tyytyväinen, että pystyn jakamaan nämä mietteet myöskin Instagramin kautta, niin voi ihmiset lukeekin ne sieltä kautta. En kuitenkaan lähde mitenkään alleen silleen, että you can read this, vaan niin kuin silleen, että huomaa, että miten mielipiteet menee. Kunhan vaan joku lukee ne, ettei vaan silleen, että huomataan se piste vai. Ei se ole. Lukeekaan se mielipide ja sitten vastaan takaa omat mietteet siitä. Jos on näin käy, en minä tiedä. Anyway, brrra. Eli tuossa X-Paronista aloitin tämän projektin, kuten herrasoksi pitääkin mennä. Ja mä annan tälle puolikkaat tähdet. Tää ei irronnut mulle millään tavalla. Tää oli hyvin heikkoa laatua Spede-elokuvista. Ja tästähän on olemassa se kuuluisa kuva, missä Spede on kirveen kanssa. Ja mä säyttää tämän elokuvan kopiot kirveellä palasiksi. Tämä oli sen ajan niitä isoja kuvajuttuja, kuvatapauksia lehdissä. Elokuva tosissaan kertoo tämmöisestä kahdesta eri henkilöstä, jotka muistuttavat toisiaan ulkonäöltä ja sitten tapahtuu asioita ennen keskellä, kun ne vaihtaa roolejaan. Mä en oikein
sen suurempia pystyn sanomaan, mä tässä luon omaakin mielipideitä arvostelujen tässä näin, mutta muutama semmoinen pieni keksiläisirtovitsi löytyy. Ehkä leffan loppu oli vähän semmoinen, millä mä tavallaan aika hymähtelin, koska se oli semmoinen aika niin kuin, että no okei, okay, no tää oli vähän semmoinen Spiderman alkupohjustus, mutta ei oo kerronut, eli aika väsynyt elokuva suoraan sanottuna. Sitten mennään vuoteen 66, kun Spede sai tehtyä sitten toisen pitkän elokuvansa. Leffan pituutta on peräti pari tuntia, puolikkaita kuitenkin sitä on vähän leikattu, mutta ai että tämä on lähellä sitä, mitä varmasti eikä X-Paro, niin varmaan eikä halusi enemmänkin olla. Mitenkäs tässä on tämä ohjauspuoli? Mistäs mä nyt sen täältä katsonkaan, koska ohjauksesta vastaa Kokkonen, Pasanen ja Virtanen, niin mä muistan, että mä, kun mä kävin katsomassa Spede ja kumppanit näytelmän tuossa 2008 muistaakseni, oli Järvenpään matkoilla ollessa, niin mä pääsin, no kun yksi oppilas tässä koulussa, missä mä olin, niin hän harrastaa teatteria, hänen isänsä on näyttelijä, niin pääsimme katsomaan komediateatteriareenaan tätä Spede-kumppanin näytelmä, mikä oli isäni tosi hieno kokemus nähdä tämmöinen, ja koska mä itse kuitenkin Spede-fani, niin piti nähdä tämän tilaisuus. Ja siellä kerrottiin näitä elokuvien teosta myöskin. Ja mitä ilmeisemmin Mille Pilleri kuitenkin oli semmoinen hyvin semmoinen, tässä niin kuin yhdistyi kaikki, mitä varmaan Spedekin halusi tähän mukaan saada. Eli tässä yhdistyy akuankkamainen tarinan kaava. Mukana muun muassa on hahmo nimeltä Konsuli Ö. Mikä takia tämän hahmo nimi on Ö, eli pelkällä yhdellä Öllä. No, hän entinen sukunimi on Saari, koska hän ei halunnut, että kirjaimia tuhlataan liikaa, niin hän vaihtoi sen sitten Öön, koska ruotsiksi Saarihan on Ö. Ja sitten hänellä on sitten tämmöinen pieni veljen poika, jonka pitäisi ansaita kuukaudessa noin miljoonaa, että hän voi saada setänsä perimään 500 miljoonaa. Jolle väärin muista taas 500 miljoonaa. Tämä on hyvin kohellussekoinen elokuva. Tässä on muun muassa millipillereitä, erilaisia gangstereita ja sitten tämä loppu on semmoinen, mikä niinku omalla kohdalla oli semmoinen aika kekseliäs. Mä muistan kovin tarkkaan, miten tämä päättyy, mutta tässä oli kuitenkin semmoinen loppukohtaus, missä myös ajetaan autoa toisia takaa ja romutellaan oikein kunnolla monttukuopissa näitä autoja. Ehkä leffan parhaimmana puolella, mutta voisi sanoa, että on tämä Hannes Häärisen näyttelemä Konsuli O, joka näyttää tämmöisen hyvin roopestämäistä hahmoa, mistä hyvin kituu piikö, joka on niin aina kitisi ja katisi. Ja mä muistan, mitä siellä ravintolassakin oli, että jotenkin se kitisi niistä erilaista ruokatottumuksista, ei pitänyt syödäkään niin paljon. Muistaakseni onko sitten leivästäkään ei pitänyt maksaa jotakin. Mä en muista niin tarkkaan sitä, mutta se oli semmoista niin kuin hyvin, hyvin spedemäisen tasokasta kirjoitusta mun mielestä. Mutta tässä niin kuin näytetään millä tavalla, eri tavalla tämä Speden hahmo, eli tämä veljenpoika yrittää saada tätä rahaa itsellä ansaittua. Mukana tosissaan on gangstereita, joita johtaa sitten Rekokkonen ja porukasta löytyy muun muassa Jukka Virtasen näyttelemä hyvin idioottimainen versio. Ja Virtaselle sopii aina joskus tämmöiset hyvin idioottivarmat hahmot. Mutta kuitenkin mä annan tälle niin kuin tähtiä, mä annan tässä tähtiä, koska mä haluan lähteä vertaan näitä mun näihin mun aikaisempiin pisteytyksiin numeroista, koska mä tykkään käyttää IMDb-arvostekkoa, se on mun juttu, mutta mä haluan tässä puhua vaan tähdissä nyt, niin mä annan tälle 3 tähtiä, eli viihdyn tämän parissa vallan mainiosti. No sitten 67 valmistui Pääkoulu Suomi, mentiin hieman parempaan suuntaan, mikä kertoo siitä, miten on tämmöinen Suomeen on saapunut hiusylimiljonääri ja dollarimiljonikko William Nurmi. Ja tämän kunniaksi ohjaaja, jota näyttelee tämän elokuvan Jukka Virtanen ja tuottaja Eri Kokkonen, niin ovat suunnittelemassa Suomen 50-vuotisjuhlia varten elokuvaa Suomesta. Eli tässä nyt hieman parodioidaan, satirisoidaan suomalaista turismia, käydään vähän väliä saunassa ja syödään, käydään vähän saunomassa ja tutustutaan Suomen nähtävyyksiin. Ja muun muassa
itse silloinen istuva presidentti Urho Kekkonen saatiin mukaan tähän leffaan. Hyvin mielenkiintoisella tavalla, mutta se oli kuitenkin sitä aikaa. Eli vähän samalla tavalla kuin Alfred Hitchcock sai Cary Grantin kävelemään vaarallisen, onko se muistaakseni vaarallisen suhde-elokuvan aikana United Nationsin rakennuksen portata pitkin ilman, että siitä tuli mitään poliisisakkoa, niin kerkisimme saamaan myös niin kotimaisen elokuvan sisälle istuvan presidentin näkymässä. Ja myöhemmin sitten Matti Kassila teki sitä toisen päin tuossa Vodkaa komissaari elokuvassa sen, että hän saa kuitenkin mukaan istuvan presidentin äänellisesti mukaan elokuvaan, mutta hei, we can do miracles. Mitäs muuta? Niin, eli tämä elokuva tosissaan pullottelee hirveän paljon tämmöisiä kotimaisia komedianimiä, muun muassa Niilo Tarvajärvestä, muistaakseni Teija Sopaseen ja näihin muihinkin tiettyihin tunnettuihin kotimaisiin asti kanssa. Ja sitten tässä tarinan keskiössä, tässä ei käytössä ole mitään niin sanottua konnaa mun tietääkseni, mutta tähän kuitenkin tulee mukaan nuoren Esko Salmisen näyttelemä vahvalla ja hyvin koomisella italialla saksentilla varustettu Luigi Cravatto. Ja ne hampaat on aivan jäätävät leikot oikeasti, kun se pitää niitä suussaan, mutta ei hetää, tämä hahmo tulee kyllä tekemään paluun yhteen toiseen spedialokuvaan myöhemmin. Mitä mä tänne olen laittanut muuten arvostunut keskelle? Tässä on hieman kuitenkin hakeutuu semmoinen spedemäinen kohelluksen niin aalto pikkuhiljaa tämän leffan sisällä. Tässä tapahtuu vaikka mitään. Muun muassa se tehdään erilaisia kotimaisia elokuvia. Itse asiassa se tehtiin tuossa Villipillerissä, mistä muutama semmoinen aika oivaltava erilaisessa keksinnöllinen elokuva tehtiin. Ja liittyy sinne, ansaitaan sitä rahaa sitten. Mutta Backo Suomessa enemmän niin kuin mun mielestä korostuu se, että miten tässä parodioidaan suomalaista turismin niin kuin käytäntöä ihmisten keskuudessa. Leo Jokela näkyy tässä sitten niin, niin sanottuna semmoisena tavallisena kadunkulkijana, joka kertoo niin kuin tavallaan näille ohjeille ja tuottajille sitten, että miten tämä elokuva pitäisi tehdä sitten. Eli tässä juhlistetaan aika hyvin kevyellä tavalla suomalaisuutta, mutta myöskin suomalaisia 50-vuotiskunniaksi. Mennäänkö eteenpäin. Sitten 68. Jukka Virtanen ohisi ja käsikirjoituksesta vastasi sitten Kokkonen, Pasanen ja Virtanen, kun he tekivät elokuvan nimeltä Noin seitsemän veljestä. Tämä oli semmoinen, mitä mä katsoin junnuna aika paljon näistä papan kanssa näistä elokuvista. Pappahan meikäläisen saa mukaan näihin spedeeriähän toihin ihan myöskin unen kautta, mutta pappa haluaa kiittää aina siitä, että hän mut saa mukaan myös elokuvia katsomaankin lisää. Mutta noin seitsemän veljestä tosissaan ei kerro kuitenkaan Aleksis Kiveen seitsemästä veljeksestä, vaan tämä kertoo Robin Hoodista, hänen seikkailussaan Suomenlinnan tiluksella. tässä on nerokkuutena lähestulkoon semmoinen hyvin seikkailupitoinen tilaisuus ja se, että miten tässä yhdistyy hyvin musiikit, musiikista vastaa oman aikansa trubaduuri, nykyinen Seiska-lehtien suosikki, eli Danny, eli Ilkka Lipsanen. Kuitenkaan se oli Timo Kohjelan näköinen, mutta anyway. Eli hyvin semmoinen kepeäkö elokuva. Ja mukana suurempaa huumoria pidetään tästä Leo Jokelan näyttelemästä Leonardo-nimisestä keksijästä, joka keksi kaikenlaisia vempeleitä, muun muassa dynamentteja ja kastelukannuja. Ja sitten Leonardo Vincikin hän keksi. Se oli. Tämä on vain Leonardo Vinci. Ja sitten myös keskiaikainen huoltoasema, eli siihen aikaan kun Shellikin saatiin Suomeen, mutta sen siihen aikoihin tai joskus kauan aikaa sitten, niin tähän tuotiin semmoinen keskiaikainen versio siitä. Siellä häntyi kaikenlaisia vempeleitä hevosille ja ihmisillekin tarvittavaksi. Niin. Elokuvan niin sanottuna konnapuolena toimii Julma Linnanherra, tai Herra Linnanherra, ja näyttää Juhana Kumpulainen vallan mainiosti.
harmillista, että ketsuppi loppui elokuvan alussa, mutta toivon mukaan se kuitenkin sen leffan loppupäässä sen sai. Ja hänen oikeinen kätenä nähdään sitten Helge Herralan näyttelemä Rautahanska. Suureksi iloksi kuitenkin tämän elokuvan sisältöön saatiin mukaan hyvin nuorehko tuleva näyttelijä, tai sellainen näyttelijä on elokuvasta Pojat. Ja kyseessä on tietenkin Vesa-Matti Loiri. Vesa-Matti Loiri saatiin mukaan porukkaan. Mä en muista, mitenköhän kautta se saatiin tähän mukaan, mutta hän kuitenkin sai vähän näyttävämmän roolin. Ja, tai itse asiassa ei niin näyttävä, mutta sanotaan silleen, että hän sai vähän jalkaa vähän mukaan tähän porukkaan lähteä sitten mukaan. Hän näyttelee tämän niin sanotun tämmöisen hyvin tämmöisen veskumaisen alkupään roolin. Ja sitten vähän myöhemmissä elokuvissa hän saa sitä vähän enemmän näkyvyyttä ja saatiin myöskin huomata, miten hänelle onnistuu myöskin tämä kaatuminen. Muissa roolissa nähdään Simo Salmista ja sitten tämä, kukahan soi toi, mä en muista kukaan tämä pullempi kaveri oli, mutta kuitenkin tässä on mukana myös Kokkonen ja Virtanen ja kaikki muut sitten. Ja aika paljon mennään tässä Robin Hoodin kaavan mukaan mennään ja jollei väärin muista, niin Robin Hoodissa niin tämä yksi, mä en muista mikä tämän toisen hahmon nimi oli, niin musta ne taisi olla sama hahmo. Mutta sen verran kuitenkin voin sanoa tästä itse asiassa omassa mielessä alkuvaiheessa, tämä on niin kuin hyvin kuvattu, etenkin lopun stuntit sun muut, kaikki mitä tehtiin siellä metsien sopukossa, ne on hienosti kuvattu ja editoitu, ja niin kuin oikeasti kyllä Kari Sulperilla on oikeasti ollut varmaan kannettaneet töitä sen niiden päivien aikana. Mutta paketillisesti mä annan 3 tähteä tällekin. Sitten mennään ehkä mun henkilökohtaisen suosikkiin. Eli vuonna 1969 Spede teki R. Kokkosen ohjauksen alla. Ja sitten R. Kokkonen ja Pasanen ja Virtanen kirjoittivat tämän teoksen. Eli Näköradion miehen ihmeelliset siekailut, mikä kertoo tämmöisestä henkilöstä nimeltä Mikko Syvärivi, joka lähtee tosissaan maalta päin sitten tekemään uransa TVC, mutta hän kuitenkin saa työtään siellä järjestäjänä ja sitten niin hän pääsee mukaan tämmöiseen Simo Salmiseen vetämään niin sanottuun hänen omaa versionsa Spede-showsta niin sanotusti. Ja järjestäjän hommissa sitten yhdessä vaiheessa, kun tämä, jonka piti näytellä yhdessä sketsissä tämmöistä tiettyä hovimestaria, niin tämä näyttelijä muistaakseni taisi sairastua tai myöhästyä kesken kuvauksien, jotenkaan Mikko Syvärivi laitetaan sitten tämän paikalle. Ja tämä on niin sanotusti hänen debyyttinsä, joka sitten eskaloituu sitten siihen, että hän mokaa tämän debyyttinsä, jossa sitten nousee kansainvälinen suosio, joka myötä sitten hänestä tulee sitten niin sanottu oma elämänsä tämmöinen julkis. Toisaalta tämä on semmoinen elokuva, mitä moni ei varmaan tänä päivänä silleen pysty varmaan analysoimaan järkevällä päällä, että mikä tästä mulle tekee henkilökohtaisen suosikin vaikka niin kuin 4 tähden voimalla. No, sanotaan näin, että tässä yhdistyy hienosti tämän Speden erilainen näkemys komedian maailmaa, mutta myöskin siihen, miten komediaa tehdään. Ja aika monesti, mitä mä jotakin foorumeja lukenut, että Spede oli vähän semmoinen johtajatyyppi näissä jutuissa. Ja no hei, ihminen on mitä on, ihminen on ollut mitä on ollut, se on ollut toivonta mennyt tupaan. Mutta kuitenkin niin mun mielestä tämä on hyvin kuvattu ja ohjattu ja kertottu tarina siitä, miten tämä Speden näyttelemä hahmo tosissaan, tämä Mikko Syvärivi, niin sillä on niin sanottu semmoinen, tämä työ on semmoinen hyvin semmoinen, että tässä niin kuin mennään liian niin kuin tämmöiseen ylimitoitukseen tarinan suhteen liittyen siihen, että julkisuus voi nousta nuppiin vaan ihan sillä, että miten, miksi yksi tietty asia, mikä on ollut hauska omasta mielestä, näkyy muiden silmissä ihan muuta. Koska siinä vaiheessa, kun tämä Syvärivi kompuroi tässä sketsitilanteessa, niin siitä nousee niin sanotusti semmoinen idea, että
että hänestä voisi tehdä tämmöisen niin sanottu uuden tähden televisiolle. Ja se sitten kuvastaa myöskin sitä, että tästä kaverista voi tulla ihan vaikka mitä. Ja tässä vaiheessa ruvetaan näyttää näitä ovisketsejä, mistä kaikki tuntee tämän elokuvan varmaan. Jotka ovat kaikki oikeasti todella nerokkaita. Joista muutama tuli mukaan sitten vähän myöhempi Spedeshow-jaksoihin joskus kasvuluvun aikana muistaakseni. Ja sitten tässä myöskin on muutama muukin semmoinen koominen puoli mukaan tähän hankittu, muun muassa Veikko Sinisalo näytteli yövartio, joka kertaa tarinaa Speden puolesta. Ja kirjaimet menee ihan eri suuntiin, niin kuin sitä kirjoittaessa. Ja Loerikin saanut tässä hieman näyttävämmän roolin, missä hän näyttelee tämmöistä toimittajatyyppiä. Ja Veskulta löytyy tässä elokuvassa ne niin kuin alkupään loikat, kaikkineen loikkineen, riemun hyppyinen, kaikkineen. Ja Vesku saa tässä vaiheessa niin kuin vähän jo sitä koomikon niin kuin alkuenergiaa niin kuin tähän porukkaan mukaan. Ja suuria nimiä tässä löytyy muun muassa Tari Tullekki Tarsala ja Tamara Lund. Ja sitten muihin rooleihin tosissaan on saatu myöskin Leo Jokela, joka tavallaan toimii nyt tämän syvärivin managerina, joka sitten käytännössä katsoen on vähän niin kuin semmoinen, joka niin kuin vaatii liikaa rahallisesti. Ja totta kai kun managereista on kyse, niin joskus nekin saattaa olla vähän toisen puoleeseen kuin vaan pelkkiä tukihenkilöä. Ja Veikko Sinisalo tosissaan näyttelee tätä vartijaa. Sitten Dannykin näkyy mukana tässä, niin kuin näyttelee vähän niin kuin omaa itseään tässä näin ja laulaa muutaman kappaleen. Ja Junnu Vainio, mä en muista missä vai Junnu Vainio tuli mukaan, mutta sitten kun mä huomasin leffa alku, oliko alkupäässä vai keskivaiheessa, kun Loiri haastateltaan henkilöä, ja se on maskeerauksen, kaiken paksun maskeerauksen keskellä, se on Junnu Vainio. Mä ajattelin, että okei, nyt mä vastaan, että se on Junnu Vainio, joka siinä mukana on. Ja sitten muun muassa Aare Elo ja sitten Timo Mäkinen, eli tämä rallikuski sitten. No, tämä on mulle tosissaan mun suosikkia, koska tämä kohtaus, missä syvärivi itse keksinyt näitä uusia keinoja, millä niin tavallaan edistää hänen uransa niin näyttelijänä. Niin ennen sitä tosissaan, kun hän meni aina kauppaan, niin kaikki sanoi, että hei, kun se on jotakin hauskaa sanoi, tai hänen mielestään ei hauskaa, niin muut huomasi, kun se on jotakin hauskaa ollut, niin totta kai kaikki muut nauraa hänelle siitä. Mikä niin itsessään on kuvastaa aika paljon sitä, että miten julkisuuskin saattaa aikauttaa silleen, että ei sanopas jotakin tosi hauskaa nytten. Ja se hieman ylipainostetaan, mutta ei liian paljon kuitenkaan. Mutta siinä vaiheessa, kun tulee se kohtaus, missä Mikko Syvärivi suorittautuu tekemään vähän erilaisempaa tekniikkaa ovien suhteen, hän joutuu käyttämään ikkunoita. Ja se on, vaikka se on kohtauksena hyvin semmoinen, että ei välttämättä kaikille mene kolahda, mutta siitä kuitenkin huomaa, että miten paljon myöskin komikollekin yksikin feili saattaa ehkä olla melko kohtalokasta. Se on semmoinen kohta, missä Spede oikeasti näyttelee tosi hyvin tämän reaktion suhteen, missä hän tavallaan yrittää liikaa. Semmoisesta mä tykkään tässä elokuvassa. Samaisena vuonna kuitenkin 9 ilmestyi toinenkin elokuva Spedeltä, kuin nimellä Leikkikalu Gangsteri. Ja tää on vähän sit semmoinen luokka, mikä on Spede-elokuvana ihan vallan hyvin vielä tehty, mutta tässä huomaa pienen semmoisen vähän pientä kiireisyyttä. Ja elokuva on siis ohjannut myöskin taas jälleen kerran R.D. Kokkonen, mutta käsikirjoituksessa tämän on tehnyt Kokkonen ja sekä Pasanen, mutta hieman kun tätä aina katsoo, niin tästä ei löydä semmoista juutaakin jäällä sanottavaa. Paitsi tässä on kuitenkin muutama hyvin ikoninen kohtaus mukaan. Esimerkkinä tämä kohtaus, missä edesmenneen Risto Aaltosen näyttelemä tämmöinen gangsterin meitä niitti erää yhtenä aamuna leffan loppupäässä ja huomaa, että hän ei olekaan ollut yhtä ottanut yhtään alkoholia, joka merkkautuu siihen, että hän näkee kaiken väreissä. Ja muistaakseni edeltä idea ehdotti Spedelle, ja Spede oli, että ei tässä tule mitään, me ei voi tätä käyttää, koska se rikkoi elokuvan illuusion jotakin sinne suuntaan. Mutta sitten kun hän huomasi, miten tämä toimii elokuvan puoleisesti, niin hän sanoi, että okei, voidaan käyttää tätä sitten.
Mutta tässäkin leffassa enemmän niin kuin suuremman nimellisesti roolin saa ehkä Loiri näyttelemä tämä Kamrer, joka toimii niin kuin tämän lelikkoilun firman kirjanpitäjänä. Ja siitähän löytyy mukavia sekoilukohtauksia. Muun muassa semmoinen kohtaus, missä Kamrer menee treffeille ja se söheltää niiden kaikkien juttujen kanssa siellä ennen treffeille menoa. Ja muun muassa laittaa, mä en muista mitä hän shampoota, se on laittanut hiuksensa, mutta kun se lähtee tanssimaan jossakin, muistaakseni ravintolassa, niin rupeaa tukka vaahtoamaan sille sitten. Ja sitten siinä on semmoinen autokoulukohtaus, missä se ajaa tämmöisellä kuppapolkkarilla, se käy pikapesulla niin tyyliin satamaan niin vedessä takaisin laitorille sitten ja tekee muutaman maalin, tekee sitten jalkapallokentällä ja kaikkea tämmöistä niin sillä autolla. Niin ja kaikkea se vaan. Mutta siis tässä on sitten semmoinen vähän niin kuin, vähän semmoinen, että tämä nyt sitten pikkusen peilaa yhtä seuraavaa leffaa muistaakseni tähän jälkeenpäin sitten, mikä, niin kuin, mikä mun mielestä oli ehkä semmoinen, että mä aikanaan pidin tosi hauskana, mutta nykyään mä oon se, että it's ihan ok. Mutta kuitenkin niin Loiri saa tässä semmoisen näyttävämmän roolin. Mukana myös tosissaan Leo Jokela, joka näyttelee tämmöistä poliisia, joka on sitten varustettu tämmöisillä Hitlerin viiksillä, mutta niin vetää hyvin taistaa maslangia siihen perään. Mut muutoin tämä elokuva on hyvin semmoinen oman makuun aika vaisukon oloinen, että ei tämä sille lähde mulla enää. Että, mut muutama ihan hauska, hienosti tehty osuus tässä muutoin on, mutta ei ihan erto mulle. No sitten mennään vuoteen 69 jälleen kerran. Mennään sitten elokuvaan nimeltä Pohjan tähteet. Tämä on semmoinen, mistä mulle puhuttiin aika paljon tässä niin kuin, nuoruusaikoinakin tässä ennen kuin mä pääsen tähän ikään, että mikä tässä elokuvassa teki niin hyvää sitten. Ja tosissaan tämä on komedia-elokuva tietenkin jälleen kerran, joka kertoo sitten elokuvan teosta. Ja kirjoituspuolesta vastaa sitten Loiri Kokkonen ja Pasanen. Ja tämä kertoo tämmöisestä ohjaajasta, joka on nimellään Paavali Pohja. Ja hänen kuvausryhmästä hän kuvaa tämmöistä hyvin erikoisen sävyistä romanttista elokuvaa. Ja pääosissa näissä romanttisissa rooleissa näyttelee sitten Ville-Veikko Salminen ja tämä Arre Saijonmaa, jolla itsessään varmaan on ehkä ollut ehkä taustallakin pientä kipinää leffan teonkin aikana, siis niin kuin ei tämän leffan sisällä vaan niin edespäin. Tämä niin kuin on sitten vähän niin kuin Loirin jo tämmöinen debyytti pääroolissa. Ennen seuraavaa elokuvaa tämä en voi mitenkään käsittää, että mikä tässä on niin, mikä tässä niin elokuvassa niin hienoa. Mutta kyllä tässäkin löytyy klassisesti hauskaa kohtauksia. Tämä saa muuta 3 tähteä. Esimerkkinä se, että ohjaaja tosissaan saa työntäytymään monenlaisiin erilaisiin mittoihin omansa kanssa. Tyyli niin kuin hän saa työnnettyä tuottajan auton kalliokielekkeitä alas ja potkaisee muun muassa tuottajan jorpakkuun sen takia, koska tämä mainitsee sanan kalapullat. Ja sitten tässä myös semmoisia kohtauksia, missä Ville-Veikko Salmisen näyttelemä hahmo, niin ei saa pysähtymään tämmöistä skootteria, joka menee ympäri kierroksia sitten läpi kuvauksen aikana. Ja sitten niin saa kameraa virtaa niin ikäisen kuvauksen aikana, niin tämä pohja sitten menee muutaman vuoden tai kuukauden tai viikon kokemuksen alaisena tämmöisestä sähköopeista, menee sinne sähkökopistoon, sitten semmoisen ison kivien rakennuksessa menee hoitamaan pieniä sähkösysteemiä. Se on yksi mun suosikkikohtauksia, koska huomaa, miten kaikki kodin vempeleet niin kuin uunissa telekarjasti paukahtelee kesken kaiken. Samalla myöskin yksi lyhyt sähköpaimekin hajoaa palaa. Se on niin kuin ihan loistavaa, loistavasti ajatettua komiikkaa siinä. Ja muun muassa myöskin se, että missä kuvausryhmä kadottaa ohjaa ja kaikkea tämmöistä. Ja sitten miten kamera jää toiselle kuvauspaikalle ja kaikkea tämmöistä sekoilua. Mä veikkaan, että muutama näistä menee ihan niin kuin oikean elämän piikkiin sitten, mitä näillä on tapahtunut näille henkilöille paikan päällä. Samalla myöskin tässä pohjalle ja tälle päänäyttelijäkaksille, niiden keskelle syntyy semmoinen niin sanottu kolmion raama, miten ne
miten tämä pohja kiinnostautuu tästä Arja Sajomaan hahmon, näyttelemän hahmosta ja niin edespäin. Ja mitäs muuta. Mutta tosissaan ei mulla yllä ihan samoja vipoja. Tässä kuitenkin on tosissaan muitakin niin kuin hetkittäisiä hetkiä, kuten Simo Salmisen tämmöinen niin sanottu rempsakapotpuri nimeltä Alleluja, mikä on, jos katsoo kuvastollisesti tätä elokuvaa, niin se on hyvin rempsakan näköistä, kun ruumiita ja raatoja niin kuin löytyy tyyli niin kuin onnettomuuspaikalta niin kuin nerokasta. Ja sitten ja tässä oli myöskin läheltä piti kuoleman tilanne, josta muistaakseni Simo taisi varoittaa Veskua ennen tätä stuntin tekoa. No onko täällä mitään muuta, mitä voisi sanoa? No leffan alkupäässä tosissaan sitten toi Spedega kääntymässä vähän noottia sen kriittikolla leffan alkupäässä, semmoinen tämmöinen näpäyty sieltä kohtaan, koska Spedehän ei oikein tykännyt kriitikoista ja niiden mielipiteistä, mutta se oli sitä aikaa se. Mutta kuitenkin tämä on ihan hyvin, kuitenkin puhtaasti hauska loppu, vaikka on nykyään kuitenkaan mulla parhaisi yllä, mutta kyllä mä tällä 3 tähteä pystyn ihan tarjoamaan. No sitten kun 70-luku saatiin kukoistumaan, niin myöskin Spede-puoleisesti tehtiin elokuvaa nimeltä Jussi Pussi. Ja mä en oikein tykkää tästä. Tää on mulle sitä heikomman luokan spedeä, koska mun on vähän vaikea sanoa tästä mitään semmoista positiivista, että jos tässä jotakin hauskaa lähteä hakemaan, niin ehkä muutama semmoinen kohtaus mua nauratti, mutta mä en oikein niin paljon politiikan päällä ymmärrä ja kaikenlaisia puolueille ja silleen. Tää oli mulle vähän semmonen kaksipiippunen elokuva muutenkin, että tyyliin tämmönenkään leffa ei tänä päivänä menisi läpi. Niin kuin tyyliin näiden juttujen takia, mitä tää Lori-hahmo tekee naisten suhteen, niin kuin, siis tää hahmo. Ja sitten tää niinku vähän on semmonen, mistä mä en oikeastaan voisi enempää, se isompaa sanoa niin kuin henkilökohtaisestikaan. Niin kuin, mutta tässä kuitenkin on yksi semmoinen puoli, mikä niin kuin erottaa tämän leffana, on se, että tässä on mukaan Lena Brusin, joka niin kuin sitten ei tämän jälkeen muista sitten paljon oikeastaan yhtään mitään niin kuin elokuvallisestikaan. Että tämä niin kuin oli vähän hänelle semmoinen niin sanottu semmoinen niin kuin jonkun maan luokan debyytti juttu. Mutta ei tästä oikeastaan mulle löytynyt mitään kovin hauskaa kertomaan kyllä. Tää oli mulle vähän semmonen vaihesulku, että en tiedä sitten mikä oli tässä aikomus tehdä, mutta haluttiinko tässä tehdä sit semmonen vähän toisenlaisempi elokuva, mutta ei oikein lähde. No sitten, samana vuonna kuitenkin sitten saatiin Speedy Gonzales, noin 7 veljen poika. Joka on sitten ehtaa länkkäriparodiaa. Ja tämä jos mikä on pienoskoossa hyvin tehty länkkäri Westernin parodia, missä tämmöinen Speedy Gonzales-niminen hahmo, jota Spede näyttelee, niin matkustaa tänne New Yorkin kaupunkiin etsimään sitten veljensä tappajaa, eli veljensä Moosiksen tappajaa sitten. Tämä on hyvin semmoinen, miten mä sen sanoisin, tässä on hyvin paljon homaasia niin kuin tämmöisille vanhoille western-sarjoille, kuten tyylin Bonanzalle ja kaikille tämmöisille näin. Ja mukana niin kuin on asukaspäällisessä, sitten löytyy tuttuja nimiä, kuten Bud Masterson ja Hossi ja Manoliitto, mutta sitten Hämeen Hitaa, joka ei tosissaan saa omaa sarjaa, mutta kuitenkin tietää, kuka sinä näyttelee. Hienoa tässä elokuvassa mun mielestä on, minkä tämän tosissaan ohjannut toi Kokkonen kanssa ohjaus tämänään, on tämä alkukohtaus, missä näytetään nämä tekijät sitten niin kuin näissä sellaisissa
hautakivissä ja puun risteissä, missä niin kuin näytetään näiden. Se on hieno, kun se on semmoista, totta kai kun Suomessa on, niin käytetään tämmöistä hiekkamonttua, niin ne nerokkaasti kuvataan näiden nimiä niiden kohdalla ja taustalla soi tuon, aloittakaa nyt tämä Jaakko, Jaakko Salokas, joka tosissaan sävelsi näitä elokuvia, niin hänen säveltämä tämmöinen hyvin morrikomainen musiikki sitten. Oliko se näin, että mä kerron tänne senkin ylös. Joo, ja sitten tässä mukana myöskin on näyttelypuolessa, tässä oli vähän erikoinen systeemi, koska vaikka tässä mukana kuitenkin on kasuaalispeden kasvot, kuten Ville-Veikko Salminen ja toi Simo Salminen, Jukka Virtanen ja Olavi Ahonen ja Juhani Kumpulainen, niin muun muassa alun perin piti olla Vesku Loirin, mutta aikoinaan hän harrasti jalkapalloa, hän oli mukana tässä Zoom-seurassa, niin hän jonkun ottelun aikana sitten hän muistaakseni loukkasi itseensä, eli hän ei päässyt mukaan, niin Sveden piti hänet hänen korvaa ja hän löysi sitten korvaa sitten tästä Pertti Melasniemestä, joka sitten myöhemmin teki sitten Suomelle palveluksen tekemällä poliittisen satiirin mestariteoksen Hyvät herrat-sarjan, jossa hänen veljensä sitten Melasniemi, Eero Melasniemi näytteli sitten tätä Tollo-hahmoa, mutta kuitenkin tämä oli vähän semmoinen niin sanottu Melasniemi Pertin tämmöinen niin sanottu iso näyttäytyminen sitten elokuvassa. Tässä on mukana kaikki klassiset länkkärielokuvan metodit, yli niin kuin tosissaan musiikista aina hienoon puvustukseen. Ja mä en muista, miten hänet tässä, mikä on se paikka, miten ne kuvaavat tässä elokuvassa länkkärin paikkana, mutta hyvin semmoinen pieni kadun pätkä, mitä ne käyttää niin sanotusti niin kuin vähän länkkärissä, käytetään niin kuin talon näkyy, mutta tässä nyt ei näy kuin pieni pala sitä kadun pätkä, koska mä veikkaan, että toinen puoli ei ollut varmaan koskaan valmistunut sitten. Ne teki semmoisen hyvin perusjutun ja leffan loppu on vähän se semmoinen hyvin mielenkiintoinen, mutta se on hyvin kuitenkin toteutettu, että huomaa kuitenkin, että on länkkäri kuitenkin katsottu tarkkaan ja tehty omanlainen versio. Ja hienoja action-puoleisia kohtauksia löytyy leffan loppupäässä, vaikka ne ei kuitenkaan mitään action, vaan niin semmoisia hyvin niin kuin koomisesti vivahden rikkaita hetkiä sitten. Mutta kaiken kruununa tässä leffassa on Jukka Virtanen, joka ei käytännössä kanssa sano mitään elokuvaa aikana, se vaan notkuu baarin nurkkaa vasta. Ja se oli niin semmoinen, minkä aina huomaa, kun katsoo sitä leffaa, niin aina nukkuu siellä. Niin tietenkin tämä Esko Salmisen näyttelemä, tämä Manoliitto tulee sitten mukaan tähän elokuvaan. Ja tämä on niin kuin vähän niin kuin semmoinen Logic Robot on varmaan ehkä jälkeläinen sitten, niin tässäkin kanssa niin kuin vähän Salminen pääsee erottelemaan oikein kunnolla. Ja mukana myöskin on Leo Jokela ja Leena Brusinon kanssa sitten myös mukana. Ja sitten Speden parina tässä elokuvassa nähdään sen Tarja Markus, mikä oli sitten mukana myöskin seuraavassa elokuvassa, mistä mä tykkäsin aikoinaan tosi paljon, mutta nykyään tää ei mulle niin enää ertoa, eli Kahdeksas veljes, mikä kertoo tämmöisestä karvasesta keskusneidistä, joka työskentelee mainostoimisto Universalissa. Ja sitten hän siinä sivussa sitten yrittää etsiä hänelle rikasta naisseuraa ja mennä tämän kanssa naimisiin sitten. Ja tässä silleen hyvin kuvaissa tämä on vähän taas semmoinen, että niin kuin, jos on rahaa, niin totta kai ei tarvitse tehdä mitään niin sanotusti, jos on naimisissakin. Eli hyvin semmoinen uunomainen efekti tulee tässä elokuvassa vastaan sen suhteen. Mutta sitten kun sitä Spedien hahmotusissaan sitten löytää itselleen tämän rikkaan naishahmon, niin mä en enempää sanota tästä leffan kulussa sen suhteen, mutta voin sen kyllä sanoa, että tämä leffan loppu, vaikka se on koominen, se on itsessään oikeastaan aika julmakin. Mutta mitähän tästä leffasta voisi sanoa? Tässä tosissaan Loiri ja Spede näyttelee tämmöistä kahdesta pientä huijarimaista kaveria, jotka huijaa ihmisiä niin kuin tyyli, että ne myy vettä pullossa, vaikka niin piti myydä pirtua.
Muun muassa huijataan erilaisesti ilmaisia taksimatkoja kautta niin rahallisestikin, jossa taas näin jälleen kerran Loorin ihan loistava vetäytyminen taaksepäin kaatumismuodossa. Yksi mun suosikin kaatumisen häneltä, jossa vetää sen niin, se vetää sinne taakse suuntaan sen kaatumisen. Ja sitten mitäs muuta tässä vielä oli, mä en tästä katso näitä. Ja Simo Salminenkin on tässä mukana, nyt hän näyttelee taas semmoisen vähän niin kuin hänelle tyypillisen tämmöisen niin kuin pomon rooli sitten tietyssä hahmossa. Mutta se oli vähän semmoinen sekalainen kuva siinä mielessä mulle, miten tämä hahmo niin mullekaan ei sille enää niin eronnut nykyään. Tosin yksi kohtaus, mistä mä muistan tämän leffan, on aina se, missä ne koettaa, tai itse asiassa Spenhän yritti niin tämän hahmona tosissaan pyytää anteeksi tämmöisen toiselta naista, kenen kanssa seurusteli tässä elokuvassa. Ja se sai sitten siitä joku henkilökohtaisesti tommosessa, että sai rahaa siihen, niin siihen pieni avunpyyntö, mikä hän suoritti puhelimella tämmöisessä ravintolassa, kun se taisi olla sitten, ja siihen avunpyyntöä sitten vasta kaikku antoi sitten Leo Jokelainen näyttelemä hahmo. Niin toisessa kohtauksessa sitten Spede meni kertomaan Lorin hahmolle, että hei, nyt menet vaan tuonne ja esität sen tommosen semmoisen tilanteen, mikä oikeasti on sinulle traagista tälle näin, ja itket siihen päällökin kunnolla. Ja siinä vaiheessa, kun Loori menee, se on ihan jälleen kerran Loorin bravurde, kun se vetää sitä kunnon hauskaa tekoikkua. Ja se vetää sen ihan, ihan puhtaasti hyvin läpi. Mutta joo, tosissaan leffan loppu on julma, ja se oli vähän semmoinen, että mä veikkaan, että siinä vähän ei ihan löytti semmoista sopivaa loppua, mutta päälle sen puolisen kuitenkin on julmaoloinen. Ja mukana myöskin elokuvassa on hypnotisti Oliver Hawkekin. No sitten tuli semmoinen leffa Spede-leffosta, millä mä en voida antaa tähden tähteäkään. Ja mä veikkaan, että joku on silleen, että mikäs elokuva tää tämmönen on. Ja kyseessä on elokuva nimeltä Saatanan radikaalit. Ja lyhyesti virsi kaunis. Mä en tiedä, mitä mä tästä voisin sanoakaan. Siis tässä on vaan kolme tämmöistä suomalaista, jotka on ollut helvetissä muutamien päivien aikana, niin tämä helvetin nämä ylipäälliköt, eli Saatana ja perkele tosissaan sitten pyytää näitä, tai käskettää nämä suomalaiset menemään tuonne ison rahakassin kanssa, tai salkun kanssa yläpuolelle sitten, ja mikähän tässä juoni oli, eli neljä miestä karkotetaan helvetin pätsistä nyky-Suomeen mukana salkullinen raha ja estona saada alkoholista humala. Niin, no. Ja sitten tää salku katoaa ja sitten on ihan kuseessa kuin leffa lopuajan. Mä en löydä tästä mitään hauskaa. Tää ei ollut mulle mitenkään kovin erikoinen. Tää leffa itse asiassa ohjasi nämä neljä näyttelijää tässä elokuvassa. Eli Heikki Nousiainen, Topia Piirainen, Timo Nisse ja Heikki Huopanen, jotka niin kuin itse asiassa oli jo tehnyt omia pieniä sketsejä Speden show aikaisemmin, mutta mä veikkaan, että Speden vähän siinä vaiheessa nappasi ison palaan vähän itselleen siinä vaiheessa, kun palkka sai tähän leffaan, koska tämä leffa enemmänkin on hyvä yritys, mutta epäonnistuu tosi paljon pahasti. Ainakin oman mukaisesti, mun mielestä. En pari naarut sain kuitenkin, mutta se sitten jäi siihen. Niin. Sitten vuonna 1971 ilmestyi Hirttämättömät, mikä on sitten kans jälleen kerraaminen länkkärimaisemme, mutta tällä kertaa elokuvan kolmikoksi on saatu Spede, Simo ja Vesku. Ja Spede suorittaa jälleen kerran Spirgon Sallisin paluun, ja siihen yhteyteen sitten mukaan on saatu Vesku Loori ja Simo Salmisen näyttelemät hyvinkin parodiset viittaukset Lone Rangeriin ja Tontoon. Tosin Tonton nimi on säilynyt, mutta tämä Lone Rangerin hahmo nimi on Lonely Rider. Ja
Elokuvan tiimellyksessä tämä Lonely Rider ja Tonto ovat saaneet kiinni Speedy Gonzalesin tosissaan lunnelta vasten ja he lähtevät sitten tästä kyytsämään ympäri ämpärissä tosissaan sitten aavikon pintuja ja pojat sitten koettavat saada siinä samassa vettä itselle ja aina sekoilevat senkin yhteydessä ihan totaalisesti. Tämä on mun suosikki näistä länkkäripuolisesta spedelukuvasta, muutenkin mun suosikkia, koska tässä huomaa miten Spedellä, Simolla ja Veskulla oikeasti kemiat kolahtaa niin kuin vähän vallan hyvin ja itse asiassa nämä ohjasi kaikki tämän saman elokuvan, että niin kuin siitä ei mitään huoli ainakaan ollut. Ja tässä on niin monta hauskaa kohtaa tosissaan, miten etsii sitä vettä erilaisilla tavoilla ja tässä on hyvä hauskasti tehty syntymäpäiväkohtaus, missä Lonely Riderissa on erilaisia maskeja. Yksikin on jopa polaroitu maskit. Ja sitten mitähän tässä muuta oli. Siis tämä niinku on semmoinen, jossa niinku mulle niinku yhdistyy kaikki ne parhaat. Tässä vaiheessa varmaan Spedeus on Veskulle, että lähden erottelemaan oikein kuunnellut oikeasti, koska tässä niinku jo Lori löytää niin vähän tavallaan itselleen semmoisen jo hyvin niinku semmoisen hallitsevan roolin pikkuhiljaa. Sitten tässä on muutenkin tilanteellisesti hauskoja osuuksia ja sitten tässä on vielä stereotypiaan liittyen alkuperäisessä sukaisiin, mutta kuitenkin sitä aikaa, eli ei mitään känseliä tähän elokuvaan. Mutta kuitenkin mä tykkäsin tästä näin. Ihan vielä kuitenkin. Ihan paljon hyvienkin sitten. Niin. No sitten mennään vuoteen 74. Ja sinä vuonna, kun ilmestyi myöskin Karvat, eli tämä kyseinen elokuva, mikä mäkin olen katsonut sitten viime vuonna ensimmäistä kertaa, ja senkin voi todeta, että mä oon nähnyt Karvat, niin tuli tämmöinen elokuva kuin Viuhahahtaja. Ja voi pojat, että tämä oli vaisua seurattavaa. Tämä on paikoitellen aikaa. Mä en osaa sanoa tästä oikeastaan mitään, koska tämä niin sanotusti pomppii niin kuin moneen eri tahtiin, eri juttuja. Se kertaa monta kertaa erilaista UFO-ääntä, mikä niin kuin mun mielestä on sieltä niin aikaan, se on silleen siistiä. Mutta ehkä tämän leffan kohokohtana on Leo Lastumäen näyttelemä tämmöinen maakuntasovittelija, joka saa näiden kahden maahan lasketuneen UFOn tämmöisen laitteen niiden omaa rintataskuunsa. Ja aina kun joku painaa sitä nappia, mikä ohjaa sitä laitetta, niin tämä lastumen hahmosta niin lähtee kunnon sekoiluasteelle. Ja se tapahtuu kaikenlaisia erilaisia sekoiluja, missä oikeastaan lastumekin oikeastaan on paras puoli leffassa, josta suuremman naurun mä kuitenkin saan siinä kohtaa, missä se menee ilmeisesti ilman niin kuin ihmisten tietämättä. Varmaan kuvataan silleen, että varmaan salaakista kohtausta, missä se menee niin kuin ympäri katua, että tämmöistä keskustan puolta, niin kuin tämmöistä kaupungin keskustaa myöten, ja se jakaa ihmisille rahoja. Mä oon se, that was the funniest scene in the whole movie. Ja lopunpäällisesti elokuva on tosi vaisu. Mutta tässähän nyt on hauska, mä laitan muistumaan tähän leffa-arvostelunkin, että sekaavin elokuva, mihin Spedi on laittanut rahansa, eli Spedillä Lora tuli siinä vaiheessa pieni välirikko, mikä sitten johtautui siihen, että elokuvaan pääroolihan palkattiin silloiset tuoreet kasvot, eli Jyri Kovalev ja Seppo Sämpy Laine. Ja Spedihän sitten myös vinoi Luorin lehdissä, että Seppo Laine on koomikkojen koomikko, Suomen paras. No nykyään Veskunt ei muistella asiaa kuitenkaan pahalla. Ehkä tässä elokuvan hauskempana tiimellyksenä on kuitenkin Sämpyn tämä näyttelemä Herra Tossavainen, jonka nämä suomenkielinen sanat meni sekaisin jonkun kurssin aikana. Siis parasta komiikkaa on oikeasti kuunnella, miten Laine koettaa vääntää tätä suomen kieltä erilaisella tavalla, niin kuin, mikä kaikki menee niin kuin ne sekaisin. Et kaikki niin kuin, ottaa rintatasku ja tissitasku, ja mitä niitä kaikkia sitten on. Niin. Muuten tämä on niin kuin aivan
ei mitään erota multa ainakaan, sori vaan. Sitten. Hetkinen, mikäs olikaan seuraava? Joo. Vuonna 1979 tehtiin sitten koeputki aikuinen ja Simon Enkeli, mikä on tosissaan sitten nimeltään, kun kaikki arvaa, niin, niin tämmöinen, tota, missä tota, toi yhdistetään asioita. Ja tämä on sitten semmoinen viimeistään näistä SPD-lukuista, minkä sekoilusta ja tahdista mä tykkään erittäin paljon. Eli tässä on tämmöinen tarina, mikä kertoo näin, että matemaatikko Mauno Mutikainen, että näitä nimiä, saa tikun sormeensa raapiessaan päätä ja sitten hän menee lekuurille näyttämään sitä tikkua sormessa ja sen lähtee lähde mitenkään irtoamaan sieltä, mikä johtautuu sitten siihen, että Mutikainen kuolee leikkauspöydälle ja tämä lekuuri ottaa sitten hänestä kudosnäytteen, jonka hän vie sitten tämmöiselle tohtori Jyrä-nimiselle lekuurille, joka sitten suorittautuu tekemään ensimmäistä koeputki lasta. Niin, no ja samaan aikaan sitten tämmöinen salapoliisitoimisto Simo ja Enkelit sitten, niin niiden pomo harhailee pitkin Porvoon ja tota, Moskovan ja Turun väliä. Samalla sitten kun tota, kaksi gangsteria havittelee tämän koeputkilapsen kaavaa, joka sitten johtautuu siihen, että nämä koettaa kehittää tämmöisen armeijallisen tämmöisiä koeputkilapsia, niin kuin totta kai maailman valotuksen asti. No niin, nyt on sanottava suoraan näin. Tämä on älytön elokuva. Mutta nerokkuus on tässä elokuvassa siinä, että tämä, niin kuin, tämä nyt siirtyy väriaikaa tämä elokuva jo, eli 49 vuotta. Ja tässä vaiheessa huomaa, miten Spedellä riittää ideoita niin kuin tyyliin ihan mihin tahansa aiheeseen elokuvista. Ja kun nyt on kyseessä tämä Simon Enkeli, on tosissaan kyseessä Charlie Enkeli tietenkin, mutta se mikä tässä leffassa oli niin erikoista uudelleen katsoessakin, että miten tota noin niin tässä niin kuin yhdistyy se juttu, että kun Spede tykkäsi aika paljon jo tykkäsi tota sketseestä, kun taas Kokkonen tykkäsi juonista, niin nää sekoittuu hyvin niistä yhteen niin kuin toisinaan sitten tässä näin. Tohtori Jyrän roolissa näemme Tapio Hämäläisen, joka sitten on mukana tässä Speden kanssa läpi elokuvan sitten. Ja tässä on monia hienoja hauskoja hetkiä, jotka liittyy niin kuin kohtauksiin, missä, mihin mukaan liittyy itsessään tota Vesku Loirin näyttelemän eri hahmot, joista tosissaan on gangsteri Luigi, joka tosissaan sitten on tämmöinen hyvinkin Loirin tyypillinen hauskan veikää gangsterirooli, mikä hän vetää tosi hyvin niin kuin itsessään. Ja sitten tota, toi hänen aisaparinaan toimii Olavi Ahonen, joka sitten myöhemmissä uunelokuvissa tuli niin kuin hän, tai niin kuin, tavallaan myöhemmistyi niin kuin hänen paremmaksi sitten puolikseen. Uno isänä sitten heillä pelaa kemiat hyvin tässä elokuvassa. Mutta Loire tosissaan ei näyttele pelkästään vaan yhtä roolia, vaan peräti neljää roolia, jos tosissaan on gangsteri, kirkkoherran viraston virkailija ja sitten tota tämmöinen turisti, joka on ollut matkalla Moskovan olympialaisiin ja se myöhästyi niin kuin bussista niin kuin viime talvella sitten ja se kuitenkin pyrkii sinne pääsemään uudestaan. Ja lopussa on pieni cameo sitten, mikä niin kuin tavallaan yhdistäytyy tähän leffaan sitä aika löyhästi, mutta voin kyllä sanoa, että Loire edelleenkin tässä maskeerauksessa toimii myöskin hyvin ulkopuolisesta elokuvan ulkopuolelta. tässä on nyt on monta erilaista hauskaa kohtaa, missä tosissaan sitten yhdistäytyy tämä tarinan monimutkaisuus, mutta ainakin siinä mielessä, että tämä koeputkiaikuinen, mitä tosissaan Spede näyttelee, niin se on semmoinen hyvinkään, että se niinku tavallaan niinku haluaa nousta niinku päärooliin. Että se näyttelee kuitenkin kahta roolia, eli tätä Mutikasta ja tätä koputkilasta, koska tämä Mutikainen ei kuitenkaan kuollut, mutta whatever, se on sitä päätä eikä häntä osuus, mikä sitten Loire vääntää sitten
seuraavalla leffan niin mietinnä sitten niin kuin, ja mennä aivosolmuun sitten. Mutta tota, tämä on kuitenkin se, mitä mä itse tykkäsin katsoa pentunakin aika pitkälle, ja tässä on monia hauskaa hetkiä, mitä mä itsekin tykkään aina muistella sitten hyvällä lämmölläkin, niin kuin tyyli tämä ravintolakohtaus, missä tämä koeputtuaikoinen, joka niin kuin sai erilaisesta muistakin tämmöisestä solunäytteestä tota, niin kuin tämmöisiä vaikutteita, niin hän on myös taikuri samaan aikaan, eli hän pystyy takoamaan tämmöistä A24 tota, tai 24 paperissa tämmöisen niin kuin rahapalasen sitten, ja mä pystyn myös soittamaan pahvista pianoa, niin kaikki, kaikki toimii. Muissa rooleissa nähdään, Olavi Ahonenkin näyttelee, että tosissaan, joo, tuo Helge Herallakin näyttelee tässä peräti paria roolia, ja sitten tota noin, niin, onko se mitään muuta erikoista? No ei sinänsä se kummosampia, mutta tässä on kuitenkin pikkusen erikoinen äänimaailma, niin kuin, silleen, niin kuin äänimaailmallisesti, niin kuin miten ne käyttävät erilaisia ääniefektejä. Ja sitten tota, toi leffan loppupäässä sitten Uuno Turhapuro tekee pienen kameon, mikä sitten johtaa tuon seuraavaan leffaan, mikä on sitten tota, ihan suosituksena tähän elokuvaan, niin aivot narikkaa, nauttikaa. Seuraava elokuvasta olikin tämä Tupakkalakko, ja vaikka mä aikaisemmin tästäkin tykkäsin, niin tämä nykyään ei lähde enää niin paljon ertoamaan tääkään mulla enää, että tässäkin niin olisi ollut hyviä pointteja hienoihin asioihin mukana tässäkin, mutta tota noin, niin, tässä kuitenkin tämän leffan kirkkaampana puolena on Heikki Kinnusen näyttelemä Postel Jooni, joka tota, sopii tämmöisen sekavan maailman sisältöön. Ja se kertelee niin kuin näiden erilaisten naisasiakkaiden tota, ovilla sitten niin kuin, tota, kinuomassa joskus pullaa ja lukemassa ripkirpyä ja kaikkea tämmöistä näin, niin se on tämmöistä niitin männistöä pitää niin kuin hyvän asiakkaan, ja tämä sitten kertoo tälle männistön naisille tämän koeputkinaikuisen tarinan, joka sitten johtautuu sitten siihen, että se kertoo sitten seuraavaa tarinaa, liittyy tähän koko kaavaan, ja tämä elokuva oikeasti menee semmoiseen sekaavan tilaan, että tässä oikeastaan ei mitään muuta mieleen jää kuin, että mutikainen tota noin, liittyy tämmöiseen keksijäfirmaan, jota johtaa henkilö nimeltä Härvel, jota Simo Salminen näyttelee. Ja siellä keksitään erilaisia keksintöjä. Ja sitten nämä gangsterit on vielä kanssa tässä juonessa mukana. Ja tota, mutta tämä leffa on kyllä vähän semmoinen, että tässä nyt ei sillä niin kuin loppupäässä mitään niin semmoista isompaa irtoa. Tosin tota, ehkä niin kuin semmoinen pienoinen pala, mitä tässä löytyy hyvää huumorin pohjalta, on Tenno Sauren, joka näyttää tämmöistä poliisia, eli Sauren, joka näyttää Reenikaista omassa sarjassaan. Mutta myöskin tota, ehkä niin kuin parhaan puolen tässä elokuvassa kyllä on ehdottomasti antava kuitenkin Vesku Loiri kuitenkin ja Olavi Ahonen, joka niin kuin tekee tästä leffasta hyvin semmoisen hauskaoloisen katsottavaa, mutta muuta tästä elokuvasta mulla ei se enempää irtoa, että oli vähän semmoinen, että muutama hauska hetki, esimerkiksi tämmöinen pernonmuusen sketsi, mitä ne kuvaa, se on hyvin hauskasti kuvattu tilanne. Tilannekomedia on tota, yksi hauskimpia hetkiä, mitä voisi löytää niin tämmöisen elokuvan sisällä. Mutta tota, muutoin tämä oli vähän semmoinen sekaava oloinen, että ehkä paremmin voi sanoa, että enempi kuin tähän yrittää keskittyä leffana, niin tämä menee entistä enemmän sekaavaksi sitten. No sitten vuonna 1981 Spede teki tuotannollisesti tuotantoapua elokuvalle tota, Pölhölä. Ja oliko näin muuten, että tämän kun ohjasi muun muassa Kinnusen Heikki, niin Taavi Kassila ja Pertti Reponen tämän ohjasi. Ja tota, Spede toimi tuottajana, mutta myöskin ulkopuolisena kertojana, jos näin käsitin oikein. Ja mulle itselleni tämä Hölmöläisten tarina on ollut aika tuttu kaava, koska joskus silloin aikana ala-asteella mä näytin tämmöisessä näytelmässä, näytettiin Hölmöläisnäytelmää joskus aikoinaan koulussa, ja siinä silleen tuttu tämä
systeemi on, mutta tämä elokuvana semmoinen vähän, ei mulle nykyään irtoa, että on tässä kuitenkin semmoista hetkeä, että tämä on kuitenkin muistaakseni tämä on Kallialan ensimmäinen debyytti missä elokuvassa, ja hän suorittautuu roolistaan aika hyvin, hän näyttelee tätä, otakopas nyt näitä hahmoja, tämä on tupla rooli, missä hän näyttelee tätä Kustaa Käppyrää, ja sitten tässä on mukana muistaakseni Metusalem Käppyrä, mitä hän näyttelee. Metusalem on tämmöinen vanhempi versio tästä Käppyrä-suvusta, ja toi tämä niin kuin lähentelee ja pultti pois maailmaa sillä vaiheessa tuon Kallilan kohdalla, että rupeaa huomaamaan, että hänestä löytyy tämmöistä koomikon vikaa jo. Ja mä en ihan varma, tekikö hän tämänkin aikana Hymyhuulia, mä en voi ihan varma, koska mä en niin paljon sitä sarjaa katsonut koskaan, mutta näin mä kuitenkin sen käsittäisin. Mutta mutta on tässä siis hetkittäin hauskaakin hetkeä tässä on niin kuin tyyliin se, että kun tämä Kustaa Käppyrä menee kauppaan nostamaan tuotteita, niin se saa semmoisen jonkinlaisen laitteen, mistä kukaan ei tiedä yhtään mitään se esittää. Ja siinäkin on semmoista hauskaa hetkeä, että mitä se sitten se tuote sitten. Ja sitten sekin, että miten, jos lainaat naapurin lehmästä maito, niin miten pistät sen jääneen maidon takaisin sinne lehmän sisään, ja sitten Kustaa Käppyrä rakentaa yhdessä vaiheessa tämmöisen pussaustelineen, mikä on aivan utaran näköinen, ja sitten on näin, semmoinenkin logiikka näillä, että jos oma aukko on kaupungilla, niin voisiko toista aukkoa lainata, niin kyllä voi, meillä on tisketkin jo tiskattu, kaikki tämmöistä näin löytyy, niin että sitten löytyy niin semmoisia hyviäkin puolia leffan sisältö, niin tyyliin sekin, että miten nämä suunnittelee näitä kylän asioita muutenkin, ja Metusalem, kun sitten yhdessä vaiheessa niin kun suunnitellaan Metun häitäkin, vaikka se vielä hautajansa, vaikka se kuitenkaan on kuollut ja tämmöistä näin. Elikkä tämä nyt on kuitenkin vähän nyt sisältöpohjaisesti vähän semmoinen onto-olon elokuva muutenkin, mutta kyllä mä tästä kuitenkin löysin muutaman ihan hauska osuuden pitkästä aikaa kuitenkin, ja tässäkin Mikko Kivinen tekee ensimmäisen elokuvan debyyttisen tässä elokuvassa sitten, että en oikein sen enempiä pysty tästä sanomaan, että mutta kuitenkin nostetaan dedikaationa yksi kohtaus, missä kun tämä Metusalan Käppyrä, mitä Kallila näyttelee, niin se painelee semmoista hiekkasta tietä pitkin, ja se loikkaa se siinä vaiheessa sitten niin kovalla loikalla kepin varassa, niin se heittää niin kuin polvilleen ihan niin kuin semmoisen kivikkoiseen maahan, niin voin sanoa, että that's a dedication for a stunt yourself, man. Mutta joo, ei oikein mulle eron tää. Että tässä oli muutama semmoinen hauska juttu, millä mä aikoina nauran paljon, mutta nykyään tää on vaan silleen, että muutama hauska löytyy sieltä täältä. No sitten, jos mennään eteenpäin joo, niin tullaan lentäviin luupäihin, mikä niinku sitten periaatteessa on nyt sitten, että Spedelle riittynyt tässä vaiheessa varmaan tämä elokuva sisällä, että nyt oikeasti, nyt vaan mennään eteenpäin. Ei välitä mistä mitä me tehdään, nyt vaan tehdään semmoinen elokuva, mikä varmaan puree ihmisiin kuin Ilmailu Kärpänenkin. Ja tämä on Speden oma ohjaus, ja tässä sen huomaakin, miten tässä on yksi puoli, mistä sen huomaa, miksi hän teki tämän elokuvan, ja voin sanoa, että se on aika ilmeinen syy, miksi tämä leffa on tehty. Erään näyttelijättären takia. Mutta tämä kertoo tämmöisestä kahdesta pohjanmaalaisesta kaveruksesta, joista ne huomaa, että leffa alussa noinkin Karjalasta. Eli no, ei siinä sitten mitään. Toista puree sitten siinä samalla takamuksen sisälmykseen Ilmailun Kärpänen, ja sitten niiden pitäisi oppia sen takia sitten lentämään. Tämä on hyvin löyhä käsikirjoitus, sen voin sanoa, mutta ai että tässä on muutama ihan oivaltavan hauska hetki. Ja jälleen kerran yllätys, kuka elokuvan varastaa, se on Vesku Loiri. Hän näyttelee tämmöistä viinalla käyvää robottia. Mistä ne tätä keksii? Ei voi tietää, mutta peli kuitenkin vaan jaksa tehdä näitä tarinoita ja käsikirjoituksia ja tuottohommia, niin mikä siinä on se elokuvan kelepaa viinalla käyvä robotti, niin kai se varmasti kaikille sopeutuu. Ja
Tässä muun muassa on Aike Kalliolle ja Kinnusen henkilöiden kanssa mukaan Pölyhälän jälkeen sitten tekemään vähän paremmat roolit mun mielestä tässä vaiheessa. Ja tässä käytetään muutamissa kohtauksissa ilman ilmeisiä mokautuksia. Se on hyvin, hyvin huomattavissa. Ja sitten tässä on näitä lentohärvelisysteemejä, joita varmaan tätä elokuvan varten jo Spede oli varmaan tehnyt jo aikoja sitten, jotka on aika nerokkaasti suunniteltuja laitteita. Mä en tiedä, miten tiettyjä kohtauksia on kuvattu, mutta komeita ilmakuvia kuitenkin leffa saa aikaiseksi leffan loppupäässä. Siitä kuitenkin mä annan plussaa kuitenkin leffan sisältöön. Muutoin tää on tehty ihan sen takia, koska Riitta Väisänen saa ne tähän mukaan. Ja kaikkihan tietää sen, että kun Spede sai Riitta Väisänen sitä kiinni, kun hän voitti missäkin saa, niin että hänestä tehdään sitten uusi tähti niin muutenkin isoa nimellään. Tosissaan Riittahan sai sitten myöhemmin oman TV-sarjansa Maikkarilla, mikä tosissaan oli napa 10 000 korjaan. Mutta ilmeisesti Spede halusi tehdä tämän NS niin sanotusten Riitalle, että nyt hänestä tehdään tähti. Ja Riitta Väisänen nyt en sano mitenkään liian normaasti, mutta hän ei ole kuitenkaan mikään ihan hyvä näyttelijä. Mutta kuitenkin hänestä löytyy pieniä, muutamia semmoisia ihan hyviä tietyllisiä koomisia ajatuksia. Pikku hauskoja merkkejä kuitenkin löytyy. Mutta tässä elokuvassa huomaa, että Spede halusi tehdä tämän ihan pelkästään sille silmällä, että hän näkee Riittaakin mukana tässä leffan teossa. Kin! Mutta kuitenkaan idea tässä leffa sisällä ei lopu, että kyllä tässä on kaikkea hauskaa tapahtuu. Ennen kuin nämä ilmailulennot on loppupäässä ihan hauskaa ja seurattavia ja muutenkin Speden ja Simon kemia pelaa taas hyvin yhteen näyttelypuolisesti, mutta kyllä tämä hieman hakee semmoista Spedeä, että se ei näkyy välittänyt mistään mitään tämän elokuvan sisällä. Näin käsittäisi itse sen. Mistä sitten tullaan? Vuonna 1985 elokuvaa, eli Hei Cliffaa Hei, joka on sitten tämmöinen ison luokan TV-versio avusta ja kultsista, joka näkyvät sitten Mänttien TV-ssä Spede Show'n yhteydessä. Ja tämä elokuva niin kun antaa semmoisen originaalis storin siitä, miten tämä auvo, hahmo, jota Loori näyttelee vallan verbaalisesti ja niin kovalla tykityksellä törmää tähän kultsiin, mutta se, että hän ei ole mikään kultsi, vaan hän oli siihen aikaan ennen oli nimellään Kullervo Kankinen, joka siitä oli tämmöisen rikkaan perheen näitä, mitenkä se meni, että missä niin havitellaan tämmöistä isoa perintöä, kultsi on osa tästä perinneporukkaa, ja siinä mukana myös on tämän kultsin sukulainen, sukulainen vaimoinen, joka niin havittelee kanssa tätä isoa perintöä, tämä johtaa tämä perintö komisarin osassa tiettyyn päivään asti sitten. Ja tässä leffan alkupäässä, ennen kuin Auvo törmää kultsiin, niin Auvo kerkee just sopivasti sitä ennen niin laittamaan nimensä paperit, se ostaa sen kartanon, minkä se kultsi niin seuraavaksi tavallaan jo omistaa sitten periaatteessa. Mutta tässä nyt on semmoinen, tämä cliff-vaihe on mun kohdalla se, että mä tykkään tästä siinä mielessä ainakin 3 tähden verran, että tämä niin kuin on jo puhtaasti Veskuloori-elokuva. Koska tämän huomaa, tämän leffan sisällä sen, että vaikka se kuitenkin Pohjantähtiössä on pääosassa, Jussi Pussakin pääosassa, tämä on puhtaasti Veskuloorin show, koska se vetää tämän Auvon roolin ihan todella hyvin loppuun asti mun makuun. Ja tässäkin niin kuin tulee mukaan just sitä huveritekniikkaa, mutta tässä yhdistyy mun mielestä hauskasti se, miten Uuno ja Auvo eroaa toisesta hahmoista niin kuin eri tavalla, että Uuno selviää tilanteesta vaan sen takia, koska selittää itsensä pois niistä, kun taas Auvo sitten on niin ammattilainen tässä hommassa, että se pystyy jopa luistamaan itse tämmöisen taksimaksun suhteen leffa alkupäässä. Ja sitten miten mä sanoisin tästä leffasta sen, sanotaan suorempia. Tässä leffassakin huomaa sen, miten Veskula niin kuin on toi
verbaalinen niin kuin sanailu, sanasto, mutta myöskin niin kuin fyysinen kunto hallussa, koska tässäkin on muutama tosi hauska loikka, minkä hän suorittaa. Josta yksi suorittautuu yhdessä ravintolassa, mikä ne perustaa leffon aikana sitten tähän tilanteeseen mukaan. Mutta se, että tosissaan miten tämä on niin erikoisen näköinen elokuva nykyään katsottuna, on se, että tämä on kuvattu tämmöisenä B-tuotantona. Elikkä tämä kuvattiin muistaakseni silloin, kun kuvattiin Uuno muuttaa maalle-elokuvaa. Tämä kuvattiin sitten siihen päälle muistaakseni. Ja Kokkonen tämä sitten ohjasi sitten. Ja Vesku vastasi tämän elokuvan slangisanastosta, mikä oikeasti on niin verbaalista oikeasti siinä, kun itsekin pitää vähän ymmärtää, mitä se oikeasti bamlaista siinä, semmoista skeidaa siinä sitten. Ja muutenkin tässä leffassa niin kun nyt huomaa, että tämä niin kun tehtiin nyt ihan varmaan sielläkin valossa, että haluttiin tehdä lisää elokuvia kuitenkin. Ja sen huomaa myöskin siinä suhteen, että tässä on... Tässä huomaa semmoisen liikkuvan kuvan pieniä graafivirheitä ja tilanteita ja myöskin se, että miten, miten nämä hahmotkin on tämmöisen hyvin karikatyörimaisia. Mun suosikki tästä leffasta on ehkä sisällöllisesti mikäs mun suosikki tässä oli, jos mä laitan tänne ylös No, tässä on semmoinen kohtaus, missä nähdään Luori nyrkkeilemässä. Se on yksi mun lempikohtauksia, koska siinä mukaankin saatiin mukaan yksi selostaja legendaa, eli Hannes Häyrynen saatiin mukaan siihen sitten, niin Höyry Häyrynen saatiin mukaan. Ja sitten saatiin mukaan siihen sitten ja... Mutta tässä on kuitenkin se, että takia on semmoinen vähän cancel-elokuva melkein osittain, että tämä Auvon käytös tietysti kohtaan on hieman semmoista vähän cancel-materiaalia, mutta ei kuitenkaan niin paljon, että mä leffalla olen semmoista leimaa. Että... Mä kuitenkin tykkäsin tästä leffasta, edelleenkin tykkäsin tästä elokuvasta. Mä tätä katson ehkä aika paljonkin katson junnuna tätä leffaa, jos sitä tuli katsottua, mutta mä en koskaan silloin ymmärtänyt tästä tekstin puolesta mitään, mutta anyway. No sitten mennään vuosia eteenpäin ja tullaan sitten vuoteen 86. Ja nyt tulee hieman kontroversiaalinen mielipide, mutta tämä on mun mielestä Erre Kokkosen paras elokuva. Kyllähän on myös Uunot ja kaikki muutkin leffat, mutta tämä on mun suosikki. Ja kyseessä on leffa nimeltä Liian iso keikka vuodelta 86. Tämä kertoo tämmöisestä porukasta nimeltä Rikokset puolestanne Oy, jossa mukana on jäseninä Kalliala, Loiri ja Ville-Veikko Salminen. Ja niin nimenpuolisesti suorittaa rikoksia ja sitten niiden suuren rikos sitten on leffan loppupäässä toteutumassa. Ja tämä oli semmoinen leffa, mistä muistaakseni Spede oli hirveän kateellinen Kokkoselle. Se ei oikein tykännyt tämän leffan maailmasta ja muutenkin. Niin tässäkin, mä tuosta kirjasta luin sitä juttua tosissaan, niin tässä oli semmoista pientä kateutta, että muistaakseni Spede piti tätä ehkä liian hyvän elokuvana. Ja sitten, mitenkä se luki? Joo. Ja... missä mä nyt sen luinkaan, että se... Joo, Spede on tosissaan sitä rahaa markkinointia varten, että elokuvasta tulisi ihan mukava hitti kuitenkin loppupeleissä. Tähän vaiheessa mä voin sanoa tähän elokuvan, että jos nyt puhutaan siitä, miten Loiri on ollut taitava näyttelijä näiden kaikki elokuvien suhteen näissä Spede-elokuvissakin, niin Uunot mukaan lukien, niin vaikka mä tykkään Loirista Uunona todella paljon, ja vaikka mä tykkään muistakin hänen roolestaan, tässä hän on mun mielestä parhaimmillaan. Ja mulle tästä puhui tästä elokuvasta yksi tämmöinen henkilö, kun mä olin töissä tuolla katulähetyksellä, meille tuli uusi tämmöinen yksi tietty valvova tyyppi katsomaan meidän hommia, niin me puhuttiin paljon Spede-elokuvista. Ja
Mä en siihen aikaan kerran ihan kaikkea sulla näkemään niin tyyliin rampeen aukeista, kaikkea tämmöistä, kun mä en venänyt siihen aikaan. Niin hän mainitsi tämän elokuvan. Mä en kuullut tämmöistä elokuvasta vielä ollenkaan. Ja vierähti ainakin muutama vuosi, kun mä löysin tämän leffan sitten, muistaakseni tämän kokoelman kautta. Ja mä rupesin sitä katsomaan ja mä olin, että no näetään nyt sitten, miten hyvä leffa olet. Mä nauroin aivan veitsimistä elokuvalle. Tämä on mun mielestä siis hauska elokuva. Rikollisen ajarsettu, no pun intended, mutta kuitenkin siinä mielessä tässä oikeasti yhdistyy jo kahden parhaan komikkonäyttelijän kemiat, joita tosissaan, ja heitä näyttelee Pentti Siimes ja Riitu Valkama. Ja heillä oikeasti riittää, heidän roolissaan tosi paljon hauskaa hetkiä. Mä oikeasti kaduttamme, en ole katsonut koskaan paremmin myöhään sarjaa aikaisemmin, koska näillä oikeasti kemia pelasi ihan helvetin hyvin yhteen. Mutta tämän leffan niin kuin puolesta voin sanoa, että oikeasti tässä niin kuin, mä nauran niin veet silmissä tietylle Veskun kohtaukselle tyyli, että jos se kuuli jossakin tämmöistä torvisoiton ääntä, niin kuin tyyli mistään torvimaisesta soittoäänestä, se saa hikan kesken kaiken. Ja tässä myöskin tehdään hauskaa niin visiittejä, niin kuin Maikkari-studioillakin tehdään hauskaa visiittejä. Ja tässäkin ruvettiin jo käyttämään pikkuhiljaa näitä Maikkarin tuttujen kasvua, ruvettiin käyttämään niin siihen aikaan, kuten niin kuin Leena Uottilaa näytetään ja Timotea ja Mikkosta näytetään ja kaikkea tämmöisiä henkilöitä. Ja sitten kun tässä on tämä lottohomma, missä niin kanssa vähän huijaa rahaa itselleen, niin tässäkin mukana aidot viralliset valvojat on mukana tässä rooleissaan. Mutta ehkä mun suosikin kohtaus, niin kuin ehdottomasti Loirin kohtaukset on semmoisia, koska harvoin Loirin joutun näkemään tämmöisissä, hyvin tämmöisissä niin kuin, erilaisissa rooleissa tähän mennessä, niin kyllä mä niin kuin nostan tänne hänen parhaaksi näistä elokuvista. Mä voin peikkaa joku on silleen, että mitä sä puhut, mutta tää on mun oma mielipide, koska tää niin kuin oikeasti todistaa sen, että Loirilla oikeasti löytyy myöskin hyvä niin kuin, tilanneen taju, miten se pystyy näyttelemään myös vähän semmoista hidasjärkeistä kaveria. Ja tässä on niin monta hauskaa kohtaa, muun muassa semmoinen kohtaus, missä nämä menee ilotalon tekemään tämmöistä että tämmöinen henkilö, joka on asiakkaana, on siihen paljastu tähän hommaan. Niin mä en tiedä, miten tämä kohtaus on kuvattu. Mutta siinä on semmoinen kohtaus, missä Loiri kiipeä tämmöistä isoa seinää varten, niin kuin seinää myöten, mikä on niin kuin tämmöinen kerrostalo. Mä en tiedä, miten tämä on kuvattu tämä kohtaus. Siinä on varmaan jotakin trikkiä käytetty, että se näyttäisi, että se olisi korkealla kuvattu, mutta siis mä en tiedä, se on oikeasti niin hyvin kuvattu se kohtaus, niin kuin, että se menee hyvin läpi. Mutta mä en puhu tässä siinä kohtauksesta, missä ne on siellä asemantalon, siellä mikä on se juna-asema siellä taustalla siinä rakennuksen katolla. Mä en puhu siitä, vaan siitä toista, mikä niinku näyttää siltä, että se olisi niinku oikeassa jossain korkealla kohdalla kuvattu. Ja mä myöskin tykkään siitä, miten tämä leffa oikeasti niinku edetessään oikeasti tuo esille myöskin vähän myöskin Hanna Laurin komiikkakykyjään. Ja sitten sekin, että miten, jos kerran Spede oli Katrin tälle elokuvalle Kokkosen kertomana ohjaamana, niin tämä erottuu niin paljon oikeasti Kokkosen elokuvista mun mielestä, että vaikka sittenkin kuitenkin nämä Paasilan elokuvat, joista mun mielestä 10 riivirauta on ehkä hänen parhaimpiaan, unohtamatta kuitenkaan Elämän lyhyt rykkönen pitkä tai Urmo Viokuitsen murha, niin enemmän mä kuitenkin tykkään kuitenkin tästä näin, koska tässä kuitenkin niin yhdistyy se semmoinen ajatus komiikan suhteen ja semmoinen, että se on niin erikoinen Spede-elokuva, vaikka se kuitenkaan nyt ei ole Speden niin sanottu tuottama, mutta se kuitenkin lähti mukaan tähän markkinointiin, koska se kuitenkin huomasi sen pienen kateuden siinä vaiheessa Kokkosen kanssa. Mutta jos et ole aikaisemmin nähnyt tätä elokuvaa, eli liian saa keikkaa, niin jos löytyy tämä Spede-kokoelma, katsokaa tämä uudestaan tai ensimmäistä kertaa, tämä on äärimmäisen hauska. Katsokaa semmoisella ajatuksella, että se niinku, koska tämä ei kuitenkaan ole semmoinen niin äärinaurattava, mutta mä oikeasti nauran tälle aina veet silmissä, koska tässä on niin hyvä koominen ajatus. Ja Loiri oikeasti vetää tämän leffan parhaan roolin niin kuin mun makuun. Että suosittelen ihan vakaumuksella. No sitten muutama leffa tuli vielä lisää sitten Speden tallista, eli ollaan jo loppu suoraan, eli
Seuraavaksi se tehtiin vuonna 86 samana vuonna, tehtiin Pikkupojat. Ja Pikkupojat tosissaan oli pitkään Spedio Show-ohjelman aikana näitä sketsipaloja sitten tosissaan, missä kolme tämmöistä pikkupoikaa nimeltä Makekakeen väkeessä riiteli siitä, että kukaan saa syödä ritarilaisen lautaselta. Ja tästä niin tehtiin sitten tämmöinen niin sanottu B-tuoton elokuvankin vähän tässä samalla, että tässäkin tehtiin semmoinen oma pieni teoksensa. Ja tätä kuvattiin osittain Riittaväisen mökillä ja sitten myös osittain varmaan myöskin Speden omallakin mökillä mun tietääkseni. Ja tätä on kuvattu TV-kameroilla, eli ei mitään elokuvakameroita, eli tämä on hyvin semmoinen, että tämä voisi sopia melkein TV-elokuvaksi lähestulkoon. Elokuvan tarinaa sai sitä Heikki Kinnun, joka istuu vain elokuvan aikana nojaan tuolissa, kertoo näitä elokuvan tapahtumia ja näitä henkilöhahmoja esittelee. Tämä on mulle 3,5 arvoinen teos, koska tämä niin kuin jo puhtaasti osoittaa sen, että Spede lähtee seuraavassa leffassa vaan pelkästään tuottamaan sen takia, koska mä veikkaan, että seuraavat leffat hänelle sitten oli vähän toisenlaisempia projekteja sitten. Elikkä Pikkupojat on niin ns. Semmoinen viimeinen elokuva, missä Spede, Simo ja Vesku niin näkyy ilman sun uun elokuva kuitenkin. Mutta mitäpä tästäkään hauskaa hetkiä tässä voi niin kuin sanoa, että tässä just niin kuin mitä Pikkupojat saa aikaiseksi niin kuin tyyli, että ne laskee karkkeja, niin ne laskee nekin väärin. Ja sitten myöskin se, että miten mä sanon tässä niin kuin, tämä muutamisen hauskaa hetkiä, koska tässäkin kuitenkin mun heikompaa päätä tässä on ne aikuishahmot, koska ne on hyvin vähän sinne löysästi kertettu. Ja jos joku kuitenkin muistaa tämän surullisen kuuluisen tarinan, niin silloin aikanaan, kun Spede ohjasta elokuvan Naisen logiikka-elokuvan, ja nythän se tosissaan nekin näkyy julkisuudessa, nyt näkyy YouTubessakin katsottavissa, niin tämä muistaisin tämä elokuva taas tuolla teidän jälkeen esittelemään. Mä oon tehnyt sieltäkin omat mietteinen, löytyy mun löydän tätä mun kanavalta, sekin arvostelu löytyy. Tämä oli kuitenkin semmoinen, mikä niinku tehtiin vähän niin cliffhangerin tyyliin tämmöisellä pienellä budjetilla tehtiin sitten. Mutta se kuitenkin huomaa, miten näyttelijä kuitenkin pystyy sonnustautumaan näihin rooleihin pitkästä aikaa niin näissä pikkupojan hahmoissakin. Ja ne löytää sen, niin taas sen tyyli niin näytellä niitä hahmoja. Mutta kuitenkin mun mielestä kaartaa nimenomaan kuitenkin siihen, että tässä on mukana saatu aika paljon improvisointia, mikä huomaa siitä. Ja kyllä, tässäkin on mukana Riittaväisenen ja ihan varmaan siitäkin syystä, koska Spede halusi hänenkin on mukana tässä leffassa. Mutta niin jos hauskaa hetkiä lähdetään tähän heittämään tähänkin leffaan, niin mitähän voisi sanoa vaikka tyyli, että tässä on tässä on aika paljon niin kuin sekoitus kaikkea. Tässä kahta eri asiaa, eli tässä on tosiaan pikkupojan sekoilua ja sen naisten logiikka-sketsien sekoilua, mikä oikeastaan mun mielestä on hyvä lisää saada tähän leffaan semmoista pientä filleria niihin liittyen kuitenkin. Mutta tosissaan on semmoisia, että on tätä kahden naapurin välistä sekoilua, mikä jo puolesta tämä Veskulorin hahmo näyttää nämä, muistaakseni kakeita sanoa tämä hahmon nimi, niin se suorittaa tämmöistä välihuutoa, se on hanska osuus. Ja sitten tämä Simon näyttelemä toinen hahmo keksiä, Yskönen keksii kaikenlaisia keksintöjä, jotka niin kuin, ei välttämättä kaikki toimi. Ja et on tässä niin kuin muutama semmoinen hetki, mitä bussilleen muistilleen sanoa, mitkä on hauskaa hetkiä, mutta aika lailla kuitenkin tämä nojaa tämän Pikkupojat ja Naisen logiikka -sketseihin sitten niin kuin aika melko lyhyesti, mutta kuitenkin tämä on ihan vielä semmoinen aika hauska. Mutta enimmäkseen kuitenkin mun mielestä enemmän tämä menee improvisaation puolelta kuin elokuva. No sitten tuli vuonna 1987 tuli tämmöinen elokuva, kun olikos näin, että se oli se ja sitten tuli tämä. Joo. Eli 87 ilmestyi sitten Faktahomma-elokuva. Ja Faktahomma on mulle sarjana vielä vähän semmoinen pimentosarja, mutta mä kuitenkin tiedän hahmon sieltä. Mutta kun tätä elokuvana katsoo, niin ei tää toimi elokuvana ollenkaan.
Eli tämä niinku jo tää niinku hieman menee ainakin sen nojalle, että ei kaikki TV-ohjelmat ole mitään elokuvaveroisia. Eli jos vaikkapa kyllä ei saa osaa tehdä elokuvassa, niin ei sekään toimisi välttämättä. Sama homma myös tankkitähdet tai kaikki tämmöiset. Että tämäkin oli vähän semmoinen, että vaikka kuitenkin tuohon aikaan Vilpas ja Havukainen oli isoja nimiä sarjan myötäkin, niin elokuvan muodossa tämä hahmojen tämä kemia ja kaikki tämmöinen seikkailu ja sen pitoisuus ei oikein niin kannan loppuun asti, että vaikka tässä mukana kuitenkin on Lasse Karkkijärvi ja Mäkeläkin näissä omissa hahmoissaan, niin ei se ihan kannan muulla alkaa pitkälle, että muutama ihan hauska pieni cameo-pitoinen jatkojakso tässä kuitenkin on, esimerkiksi se Kari Salmalaisen osuus oli mun mielestä aika luonnollinen cameo mun mielestä, mistään näytti, miltä näytti näitä pitkään aikaan, sitä katsoisin sitä kohtausta, mutta enemmän mä kuitenkin nojaan tässä siihen, että tämä elokuva on hirveän vaisuullinen, aika tylsä ja hidas. Ja eikä se oikeastaan kanna niin paljon oikeastaan se eteenpäin kuin sarja, mikä oikeastaan sarja on paljon nopeampaa seurattavaa ja sarjassa on enemmän niin nokkelempia kohtauksia. Ja tämä on niin vaan semmoinen, että tämä on vaan ohjattu sen takia, koska ne oli niin suosittuja nimiä siihen aikaan varmaankin. Elokuvaohjauksesta vastaa se Jukka Virtanen ja Virtasen Jukka, kun viimeksi ohjasi itsenään tämän Nuo seitsemän veljestä, niin sen jälkeen tämä on sitten semmoinen jo vähän tosiaan aika pahainen rima-alitus tässä vaiheessa. Et semmoinen tietty energian puute tätä elokuvaa vaivaa, ikävä kyllä. No sitten kaksi leffaa enää. Ja toinen on tosissaan ensimmäinen vuonna 2008 valmistunut Onks viljoo näkynyt? Ja tämä on sitten se niin sanottu sen aikainen sketsihahmo kavalkaadin elokuva. Koska tässä on hahmoja soitinmenoista, pulttipoisista, hymyhuulista ja sitten muutama oma uusi lisäys sitten tähän kategoriaan. Ja tämän elokuvan tähdittäjänä löytyy Aak Kallialle Pirkko Petelius ja Heikki Kinnunen, jonka suorittaa suurin osa näistä rooleista, mitä tässä elokuvassa näkyy. Ja mulle, kun puhutaan, mun mielestä kun puhutaan parhaista suomalaisnäyttelijöistä sketsihahmojen linjoilla, niin Pirkko-Pekka Petelius on mun numero ykkönen tässä näin, koska Petelius pystyy muokkautumaan mihin tahansa hahmoon, minkä tahansa hahmo hän luo. Mutta Kinnunen Heikki kuitenkin tässä elokuvassa löytää kanssa omat hauskat roolinsa kanssa, josta yksi on mun yhden kaverin kanssa tehty semmoinen inside joke liittyy yhteen meidän kaveriin, aikaisen työkaveri, joka oli kyllä, joka on itse asiassa aika hyvä lentävä vitsi meidän kahden keskellä. Mutta paikoitellen tämä leffa kuitenkin juoneltaan siis kertoo tämmöisestä takasurkeen nimisestä maalaiskylästä, johon ollaan kehittämässä tämmöisen turistaryssää tämmöisen omaa maa mansikka, muu maa mustikka sarjan kautta. Tätä teemaailman kautta, ja se, joka onnistuu tässä tehtävässä, saa itselleen 10 miljoonaa markkaa. Ja tähän tosissaan sitten mukaan ahtautuu tiettyjä haamoja pulttipohjaisista hymyhuulista ja soitinmenoista. Ja aika paljolti tämä elokuva nyt on sitten semmoista materiaalia tänä päivänä, että tietyt haamot ei lennä tämänkään elokuvan siivelläkään, eli nämä pari hyvinkin tämmöistä yksilöityä hahmoluokkaa niin kuin tämmöisessään ja mitä Petelius ja Kallialla suorittaa tässä elokuvassa, mutta muutoin kuitenkin tässä on semmoisia hyviä hauskoja hahmoja. Tosissaan Kinnunen tuo mukaan tähän tämän viljoikosyvän miehen mukaan tähän elokuvaan ja mukana myöskin Uffa Hintmankin isommassa roolissa ja Avukaisen Riittakin on saatu kanssa mukaan. Korja Tiitta Jokinen on mukaan kanssa saatu mukaan. Tässä niin kuin sitten napsautuu tässä elokuvassa mun kohdalla se, että tämän muuten on ohjannut Hannu Seikkola, joka sitten ohjasi sitten seuraavankin viimeisen Spedetuutun elokuvan tästä mun videostakin, niin
Niin tässä niin kuin huomaa tässä elokuvan laajuudessa, että miten näyttelijöiden verbaalinen kyky oikeasti niin kuin sanallisestikin, mutta näyttelijöistä oikeasti on isossa kokeessa, koska kaikkihan tietää sieltä, kun katsoo Pultti pois ja tänä päivänä tai mitä tahansa, mitä ne tekee, niin Petelyksellä ja Kallilla oikeasti väkisinkin pettää pokkaa, ja tässä elokuvassakin sen näkee. Mutta se ei ole kuitenkaan semmoista niinku liian laajamittaista pokanpitoa, niinku että se niin pahasti pettää kuitenkaan, mutta tässä kuitenkin huomaa, miten ne hahmot, miten ne näyttelee tässä, niin on selkeästi jotkut oikeasti improvisaation varrella tehtyjä hahmoja sitten. Mutta sitten jos niinku puhutaan Petelyksen hahmosta, niin tässä tosissaan mukana on erillisestäkin putouksesta tai Pultipuolista otettuja muita hahmoja, kuten tämmöinen kuin Postijuoni, joka kulkee tai Takasurkan kylää pitkin kulkee. Ja sitten on tämä, ottakaa, mikä se oli käsi, kun saa lystyössä kävi mielessä, se just oli kielen päällä tämä hahmo. Eli kylässä asuva Erkki Nyysten, mikä on tosissaan omaa parodia tästä kuuluisesta säätoimittajasta, joka aikoinaan säädä tosissaan meille ennustetelkkarin kautta. Ja elokuvan loppu on sopivan tyhmä ja hauska. Mä en enempää tuu sanomaan, mutta se oli semmoinen, mikä niinku sopii tälle leffalle ihan vallan mainiosti. Mutta nostan kuitenkin tämän vielä ihan semmoisen viimeiseksi hyväksi Speden tuottamaksi elokuvaksi. Tässä niinku huomaa tässä elokuvassa, että miten haettu tämmöisiä valtakunnan tunnettuja koomikoita näyttelee monta eri hahmoja. Kaikki suoriutuu rooleistaan tosi hyvin. Jossa tosissaan hyvin niin kuin erottuu kaikki niin kuin hahmoinen kaikkinen, mutta tietyllä tavalla kuitenkin semmoinen pieni cancel oikeastaan tässä haisee tämän elokuvan sisällä, mutta ei kuitenkaan liian paljon. Mukana muun muassa Vesa Vierikö, joka näyttelee tämmöistä mielisairaan, tai tämmöistä, niin kuin, tämmöistä hullua lääkäri, joka oikeasti vetää niin kuin ihan melkein pohjanoterässä roolisuorituksessa, mutta se on tosi hauska kuitenkin siinä mielessä. Ja mukana myöskin on imitaattori ja Suomen Romy Williams, Klaus Thomasson, joka tekee pari roolin verran omaa roolia sitten kanssa. Ja totta kai tämä Viljo on näköselvä hahmo, että Kioskin neiti Hulta, niin ne on tästä AVPK-sarjasta. Ihmettelen kuitenkin, minkä takia Leo Lastumäkeä tähän saatu mukaan, mutta mä vähän veikkaan, että tämä tehtiin vaan siltä pohjalta, koska nämä on tunnettuja hahmoja nämä muut tässä näin elokuvan sisällä. Niin ja sitten toi Kinnunen näyttelee semmoista epärehellistä entistä pankin johtajaa, joka sitten, no käytännössä katsoen on epärehellinen niin sanotusti. No, mennäänpäs loppusuoraan kohti ja viimeinen tämän videoelokuvista on sitten Rampe ja Naukkis, kaikkien oikein superpari. Eli vuonna 90 valmistunut Pultti pois elokuva. Eli vaikka kuitenkin Viljo näköinen elokuvassa on muutama Pultti poisista tuttu hahmo, ne on kuitenkin jo ennen niitä aikoja, koska nämä muut hahmot, mitä Kallilla ja Petelyksen näyttelee siinä elokuvassa, ne on enemmän hymyhuulia ajolta, kun taas sitten Rampe ja Naukkis syntyi sitten Pultti pois aikana. Ja Rampe ja Naukkis tosissaan kertoo tämmöisestä kahdesta muusikosta, joka on perustanut tämmöisen Trio Erectus-nimisen yhtyeen. Ja tämäkin on vähän tämmöinen origins-tarina siitä, että miten kaikki lähtee alkuunsa sitten. Ja tämä on viimeistään semmoinen leffa, kun tämä uudestaan katsoo, että miten tähän leffaan on hatsattu aikaa, niin kuin en tiedä tämmöinen vähän niin kuin Suomen, ei Spinal Tap, mutta vähän sen semmoinen pienempi osapuoli, koska jos haluaa tietää, mikä on Suomen Spinal Tap niin kuin komedian muodossa, niin katsokaa Aikotuulet, jos se löytyy enää YouTubesta, mikä liittyy tähän kaverille tätä sarjaan. Mutta Rampe ja Naukkis on puhtaasti Pultti pois -elokuva ja Kallilla ja Petelyys on saanut tähän mukaan näihin samoihin rooleihin. Ja tässä leffan kohokohtana, vaikka periaatteessa on kuitenkin se Porjats-osuus, missä ne käy, tai
se mitä siellä saarella tapahtuu näiden keskellä, niin kyllä mun mielestä leffan hauskin osa on kyllä ehdottomasti niiden heittoa, kun on töissä tämmöisessä kahvilassa tosissaan töissä, niin kahvilan keittiössä töissä, niin se tulee 2-3 semmoista tyyppiä tulee niin kuin vähän videoilemaan niille siitä, että niiden uraat ei lähde mihinkään niin kuin musiikin puolisesti, koska niillä ei ole mitään muusikon näköisiäkään tyyppejä, ne on just semmoisesta jostain hyvin vanhasta bändistä revittyjä hahmoja, niin nämä kaverit tulee vinoilemaan, joista yksi näistä on Pablo Seppä ja ne tulee vinoilemaan siitä, että miten niillä ei oikein lähde tuo keikka kulkemaan, niin toi Kaalilla hahmo tulee sanomaan siihen, että tulkaa katsomaan, meillä on live- ja konserttikeikka tuolla Helsingin Stadikalla, tulkaa katsomaan Suskannat. Sinne ne vaan menee, siellä on iso lava niillä siellä sitten ja toi Kaalilla soittaa siellä kosketin soittimia ja Petelius vetää siellä kappaletta siellä ja ketään enää mainita halmeilla ja sit se on niin loistava kohtaus, kun tää vartija tulee sinne paikan päälle. No niin, show is over, että kerrottekö kamppeet sitten, tänne tulee porukkaa pelailemaan ja tällaista harjoittelemaan, niin joo, voidaan me tässä lähteä. Niin kuin ensimmäistä kertaa mä näin sen kohtauksen, että ne todellakin teki sen kohtauksen. Tässä on muutoinkin semmoista pientä pulttipoismaista meininkiä. Esim. Tämä takajakohtaus, missä ne ajaa poliisia karkuun, näitä muut tyyppejä karkuun, mikä liittyy tähän elokuvan tarinaan, niin tässä on semmoinen kohtaus, missä kaikkihan tietää Poltenpoisissa ne kahden poliisin sketsin, missä toi Peteliuksen niin kuin nukkehahmollisissa, mihin tietty asentus on aina lens, niin Peteliuksen piti olla aina tietysti asennus siitä, kun se nukke lentää siihen kohtaan. Niin tässä on semmoinen kohtaus, missä tämä polleauto, millä ne ajaa karkuun näitä ihmisiä, niin, tai näitä poliisia, näitä gangstereita, tai näitä tyyppejä sitten, niin auto lähtee niin kuin lentämään niin kuin kuvakulmasta alaspäin, niin se tippuu semmoista mäkeä pitkin alas. Ja seuraavassa kohdassa nähdään, kun auto on tosissaan niin kuin maassa, ja niin nuket liikkuu siinä. Niin se on hyvin, kun se leikkautuu siihen kohtaan, missä Kallilla hahmo niin liikahtaa tähän samaan asentoon kuin se nukke. Niin se on just semmoista niin kuin pulttipoismaista niin kuin komisen ajoituksen huippua kanssa siinäkin sitten. Aika paljon elokuvaa nojaa suomalaisen iskelmäkappaleisiin, joita säästää Kerko ja Dänny ja kaikki tämmöiset. Ja sitten mut läpi tämä leffa aikana kuitenkin ilmeneekin siinä, että haluttiin vähän kanssa tehdä samaa homman kuin Cliffhanger elokuvassa. Tiedään tästäkin Orrinkin tarina, että miten nämä päätyi huoltoasemiin tekemään keikkoja. Ja mitähän tässä vielä voisi semmoisen, tämä voisi sanoa. Tästäkin jotenkin hauskaa puolella. Tässä on semmoinen kohtaus, kun mä koitan kertoa mahdollisimman lyhyesti, eli tämä Rampen Naukis liittyy tähän huoltoasemaan keikkahommaan, niin tämä Naukis rakastuu tähän naisen, joka on siellä huoltoasemalla töissä, niin se on tämän yhden toisen näistä gangsterista näiden tytär sitten, niin yhdessä kohtaa, kun ne on saanut välit selvitettyä näiden gangsterin kanssa tällä saarella meni joutuessa kohtauksessa, niin Rampesta rupeaa niin tämmöisen niin elokuvaa kertomaan niin tämmöisessä kohtauksessa elokuvasta, missä mies niin kosii naista ja tälleen näin. Ja se kosii sen niin kova ääni, että Naukis on niin tuossa taustalla niin tulemassa siinä paikan päälle niiden keskustelun mukaan, niin se kuulee sen kosiskelukohtauksen. Niin se on hauska sitten huomata, miten Naukki sitten ottaa siitä niin kuin sitten pultit ja menee tekemään semmoista hirveätä myrkkyä ja sitten se myrkyttää niin kuin Rampeen sitten. Ja kun Rampe juo sitten tämän myrkyn sitten, niin ei näin toimi samalla tavalla ja se puhuu normaalisti ja pulsat häviää sitten. Ja tämä kamelin kyyrässä selästäkin häipyy sitten, se kävelee ihan normaalisti. Niin se oli hauska sitten, kun ne menee sitten Porjatsille sitten sen takia sitten, niin siellä niin tuntuu kaikki menevän hyvin sitten Porjatsin keikan aikana. Siellä löytyy kaikki muun muassa paikan päälle, että myöskin Reiska löytyy rummuista. Niin kesken
tämän Rambin Roses-kappaleen sitten Rampe saa pienen kohtauksen, vissiin sen myrkytyksen yhteydessä, ja se tippuu siihen lattiaan, tai sen lavalle sitten. Mä en tiedä, miten se kohtaus on kuvattu, mutta siellä on oikeasti aitoa porukkaa niin paikan päällä. Eli varmaan on saatu hyvää lupaa tehdä sitä kohtausta. Se on hyvä, kun sinne pyydetään soittaa ambulanssi paikalle. Niin tämä tilaisuuden järjestäjä sanoo, että call the ambulance. Niin mä en muista, kukahan henkilö tämä onkaan siinä oli mukana tästä näistä lavaan esiintyistä, mutta sanoo, että how do you play it? Sitten se järjestäjä niin viheltää se. Niin se rupeaa soittaa se muusikko sitä ambulanssi kappaleen. Silleen wii-du, ei hemmetti, tämä on puhtaasti hyvä komedian kirjoitus siihen päälle vielä sitten. Mutta on tässä muitakin semmoisia hyviä hetkiä, mitkä niinku voi nostaa esille, mutta kyllähän niinku on tämä kuitenkin ihan hauska elokuva, ei siinä mielessä, mutta kyllä tämä niinku, siinä mielessä nojautuu kuitenkin vaan siihen, että enemmän tämä on kanssa niinku petelyksen kallilla varassa. Ja tässä on hauskaa musiikkivideon tekokohtauksia, missä ne säheltää ja kaikkea tämmöistä, mutta en mä enempää voi sanoa. Kyllä mä voisin kyllä tätäkin elokuvaa suositella. Jos on kuitenkin Polttipois-sarjaa seurannut sitten, niin ei herranen aika. Melkein pari tuntia tämä videon teko meni, mutta mä jakson loppuun asti tämän tehdä. Jos katsoit loppuun asti, pistä kommenttikenttään ihan mitä tahansa. Eikö oikeasti, jos olet jaksoit oikeasti tähän loppuun asti katsoa, niin olet kyllä siisti tyyppi, tai ketä taas olekaan sitten, niin. Mutta tämmöinen video tuli tehtyä, ääni kestää vielä jonkun aikaa, sain loppuun asti vähän energiaa lisää kertoa näistä elokuvista ja omia mietteitä. Ja ei mulla ole sen kummosempaa tähän videon loppuun, että mitkä on sun suosikki spede-elokuvia, laittakaa semmoinen top 5 ja vähän perustelua siihen päälle ja sitten ei mulla ole sen kummosempia, eli näiden leffojen parissa on tullut varoituttua ja näiden parin leffoissa on tullut pysyttyä ja katsottua näitä vähän väliä ja kaikkea siihen päälle, että semmoinen matka, toivokaa viihdyttä matkan parissa ja saatte jotakin hauskaa lisää informaatiota elokuvan sisällöstä ja niin edespäin, niin et semmoista. Mutta seuraavan kerran me näemme sitten mahdollisesti huomenna tai sitten perjantaina. Mä pyörin vielä tällä viikolla arvostelemaan tämän Eternals-elokuvaan ja sitten tuon nousukauden kotimaisesta, niin päästään sitten ensi viikolla kiittelemään muuta. Ja mä laitan uuden äänestyksen tuossa viikonlopuksi, niin mä pääsen arvostelemaan sitten teille jonkun tänä vuonna 20 vuotta täyttävän elokuvan. Mutta se sitten vähän myöhemmin. Ei mulla muuta. Palaamme taas asialle ja nähdään seuraavan kerran Eternalsin parissa. Moi!